Moi, ennen kuin mennään jaksoon, niin lyhyt sana tämän jakson sponsorilta Suomen Palloliitolta. Go huhkajat! Suomessa on yli 150 000 jalkapallon lisenssipelaajaa, joista suuri osa on lapsia ja nuoria. Kun lukuun lisätään vanhemmat, juniorjalkapallo koskettaa moninkertaista määrää suomalaisia. Suomen Palloliiton Nyt puhuu –valmentaja podcastin uuden tuotantokauden teemana on vanhempien rooli ja merkitys lapsen ja nuoren urheiluharrastuksessa. Podcastissa kerrotaan esimerkiksi, mitä jalkapallon aloittavan lapsen vanhemman tulee tietää, miten koti voi auttaa liikunnallisen elämäntavan luomisessa ja urheilijaksi kasvamisessa sekä miten lapsen ja nuoren henkistä hyvinvointia voi tukea. Ohjelma juontaa valmentaja ja futisfaja Petri Pasanen, joka nousi itse jalkapalloilijana Lahden 69 junioreista kansainvälisille kentille ja joukkueeseen saakka. Pasasen vieraana käy laaja joukko asiantuntijoita juniorivalmentajista psykologeihin ja lääkäreistä entisiin huippupelaajiin. Monet heistä ovat futisisiä ja äitejä itsekin. Kuuntele Nyt puhuu valmentaja podcastia Spotifysta. Kiitos. Mennään jaksoon. Moi kaikki katsojat ja kuuntelijat. Tervetuloa Futukästiin. Mun nimi on Isak Rautio ja muistakaa tilata kanava täällä tubessa. Muistakaa arvostella meidät podcast-alustoilla, jos kuuntelette meitä semmosessa. Ja muistakaa kommentoida, jos tämä jakso herättää teissä ajatuksia. Tämäkin oli eniten YouTube-käsky tai toive. Siellä Spotifyskin voi myös laittaa jotain kommentteja jakson perään, mikä on hyvä paikka. Siinä niitä on aina kiva lukea. Ne on anonyymejä, mutta mä kyllä luen ne aina keskiyöllä, ennen kuin mä oon menossa nukkumaan. <laughs> Alright. Tänään puhutaan EUsta, Euroopan unionista. Öö, meillä on vieraana puhumassa siitä UPista, ehkä tuhannes vieras, joka meillä on ollut UPista täällä, mutta UPin ohjelmanjohtaja ja vuoden eurooppalainen tänä vuonna, Juha Jokela. Tervetuloa Futukästi. Kiitos, kiitos. Joo. Titteli, hieno, He, vuoden eurooppalainen. Mutta täytyy ehkä sen verran tarkentaa, että se on, se on Suomessa jaettava tunnustus ja tämä eurooppalainen Suomi ry on, suorittaa semmoisen kyselyn, johon sitten heidän jäsenet ja kansalaiset muutenkin voi laittaa ideoita ja ajatuksia. Ja nyt tänä vuonna oli sitten mun nimi noussut siellä esiin. Joo, se oli ihan hy hyvä, nöyrä, rehellinen selvennys, koska kun mä kuulen sanan vuoden eurooppalainen, niin mä mietin, että se on itse asiassa tosi, tosi vaikuttavaa, että meitä on melkein puoli miljardia, yli, yli puoli miljardia eurooppalaista. Kyllä. Että jos sä olisit heistä tänä vuonna se yksi. Niin, sitten pitäisi olla kyllä jotain. Kanduksia Euroopan tasolla, mutta et, näitä jaetaan jonkun verran eri jäsenmaissa. Ja, ja tota, ehkä siinä on se idea just, että pitää esillä niin kuin eurooppalaista keskustelua, myös sitten demokratia- ja ihmisoikeuksiin liittyvä keskustelu. Ja tässä tämän vuoden perusteluissa niin mainittiin se, että mä oon nyt osittain juuri tämän mun upitehtävän takia niin ollut aika paljon mediassa viimeisen 10-12 vuoden aikana ja, ja pyrkinyt selkokielisesti selventämään mm unionin kehitykseen, mutta että myös sitten näihin politiikka toimii, EU-ulkopolitiikkaa, sisäpoliittisiin kysymyksiin liittyviä kysymyksiä ja, ja tietenkin Suomessa meitä on, muita, on, muitakin tutkijoita, hyviä kollegoita, joita paljon käydään sitten tätä työtä tekemässä sekä mediassa, mutta sitten kansalaistilaisuuksissa. että varmaan tästä, Mm. Tästä tämä tunnustus tavallaan tuli. Joo, onneksi olkoon siitä. Joo, kiitos. Mutta Tämä on iso aihe. Tämä on siis historiallisesti iso aika Euroopassa. Varmaan kun tätä tullaan katsomaan satojen vuosien kuluttua, huinous, missä me silloin ollaan, mutta mm. tämä oli aika iso hetki varmasti. Nyt kun mennään tätä nykyisyyttä, niin, niin asiat ei ole niin selkeitä, eikö vaan EUn suhteen. On paljon, paljon, paljon epäselvyyttä maailmassa. Maailmassa on paljon epäselvyyttä ja tietenkin unioni, unioninkin liittyen on paljon epäselvyyttä, mutta ehkä tässä nyt, ihan viime vuosina ja tämän Venäjän hyökkäyssodan tota seurauksena myös, niin voisi sanoa, että kyllä unionin tehtävä on, on kirkastunut. me on puhuttu paljon eu EUsta ja EU itse puhuu myös, siis EU-instituutiot, jäsenvaltiot, kaikki tämä, mikä liittyy EUhun, niin puhuu paljon EUsta rauhanprojektina ja, ja, monien tutkijoiden kanssa Suomessa tässä Oikeastaan niin kuin viimeisen kymmenen vuoden aikana, kun EU on niin sanottuja olemassaolon kriisejä, eurokriisistä, Brexitiin ja koronaan, niin on sitten pohdittu sitä siinä kontekstissa myös, kun kansalaisten tyytymättömyys ja sitten EU-vastaisuus on noussut aika vahvaksi tai nousi vahvaksi. Että onko EU tavallaan, onko tämä EU tarina jo niin kuin ylittänyt sen parasta ennen päiväyksensä. Mutta et se, että sota on nyt palannut Eurooppaan, on varmaan semmoinen kysymys, jossa myös niin tämä EU rauhanprojektina on noussut jälleen kansalaisten mieliin, ja, ja vaikka EU nyt ei ole pystynyt estämään sitä sotaa naapurustossaan, niin se on kuitenkin tosiasia, että EU-jäsenvaltioiden kesken ei ole sotilaallisia konflikteja nähty. Yes. Et siinä mielessä rauhanprojekti on noussut varmaan taas yhdeksi tämmöiseksi keskeiseksi niin tekijäksi. Joo, joo, tämä on kyllä myös totta ainakin minunkin havaintojen mukaan, se, totta kai tietää näistä enemmän, mutta että – ja se kyselyissäkin näkyy, että EU on tavallaan myös vahvempi kuin koskaan kadotuksessa, tai en tiedä, vahvempi kuin koskaan, mutta ainakin huomattavasti vahvempi kuin viime vuosina. Joo, ja sitä toimintakykyä on, niin on ollut nyt tässä, ja oikeastaan voisi ajatella myös ehkä niin, että vaikka tämä Venäjän hyökkäyssota on nyt se, tietenkin se suuri, se on myös selkeä turvallisuusuhka mm. Euroopan unionin jäsenvaltioille. Puhutaan paljon myös siitä, että Ukraina puolustaa eurooppalaisia arvoja ja tavallaan meitä Euroopan unionin jäsenvaltioita kansalaisia yhtä lailla tällä hetkellä Venäjää vastaan. Mutta oikeastaan tässä voisi nähdä, että jos me ajatellaan tätä unionin tämmöistä kriisi vuosikymmentä tai 15 vuotta, niin oikeastaan siinä Brexitin yhteydessä nähtiin jo sellainen unioni, joka alkoi olla huomattavasti toimintakykyisempi. Mm. Ihmiset kun... säikähtivät. Kyllä, kyllä ja unioni, unioni säikähti ja kansalaiset säikähti ja, ja tämä historiallinen tapahtuma, että suuri jäsenvaltio, ensimmäinen jäsenvaltio itse asiassa, joka EUsta koskaan on eronnut, niin, niin tapahtui, niin, niin se sitten aiheutti, aiheutti oikeastaan ehkä tämmöisen isomman kysymyksen unionin olemassaolosta. Ja tässä niin yhteydessä nyt sitten nähtiin aika tämmöinen yhtenäinen, äh, poliittisesti yhtenäinen unioni. Ja hyvin, hyvin pitkälle tämä yhtenäisyys voi nähdä, että se on tullut siitä, että Brysselissä nämä EU-instituutiot ja sitten suuret jäsenmaat, niin kehystivät tämän Brexit-kriisin äh, tällaiseksi suureksi haasteeksi ja ongelmaksi, johon täytyy vastata tietyn työkalun ja yhtenäisesti. Että oltiin tavallaan uudella maaperällä ja, ja tämä, tämä tavallaan onnistui. Tässä oli myös isot taloudelliset edut kysymyksessä, joka tietenkin ö, sähköistää sitten tunnelmaa tuolla jäsenvaltioiden puitteissa. Mutta seuraava kriisi, joka sitten tuli, oli koronakriisi ja mm. jälleen kerran niin nähtiin se, että hyvin nopeasti, vaikka nämä ensimmäiset kuukaudet oli tällaisia Tällaista etsikkoaikaa, sisärajoja suljettiin, tuli vientirajoituksia esimerkiksi maskeille ja, ja, ja tota, sairaalavälineistöille ja, ja terveydenhuoltoon liittyvillä, liittyvillä asioille. Niin oikeastaan siinä kolmen kuukauden sisällä päästiin sit takaisin siihen, että tähän täytyy vastata yhdessä tavallaan EU-toimesta. Ja sitten käynnistyi käynnisty nämä suuret talouspoliittiset toimet, tuli se paljon puhuttu elpymisratkaisu, joka on myös niin kuin jossain määrin historiallinen ratkaisu. EU ottaa suuren määrän pelkaa ja, ja sitten jakaa sitä myös ihan avustuksina, ei pelkästään lainona jäsenmaille. Ja, ja siinä yhteydessä nähtiin myös aika nopeaa toimintaa sen alun haparoinnin äh, jälkeen. Ja nyt sitten tämä Venäjän hyökkäyssota on kolmas, jossa on nähty sitten hyvin, hyvin nopeaa yksimielistä toimintaa, vaikka siellä on tietenkin isoja Poliittisia kysymyksiä, säröjä jonkun verran näkyvissä, media niitä myös raportoi ihan, ihan oikeutetusti, niin kuitenkin se yhtenäinen linja ja yhteinen toiminta on, on ollut selkeä. Se on monien arvioiden mukaan yllättänyt myös sitten, niin kuin Venäjän, mutta ehkä vähän laajemminkin maailman. Ja tässähän nämä kaksi ulottuvuutta on tämä EU-pakotepolitiikka, joka on, on historiallisen kovia pakotteita on nyt asetettu Venäjää vastaan. Ja sitten toinen ulottuvuus on se, että EU on nyt sitten ottanut roolia tässä puolustusmateriaalin viemisessä, eli Ukrainan tukemisessa aseiden toimittamisella. Ja se, että on siirrytty tavallaan tähän myös tappavan sotilaallisen materiaalin toimituksiin, niin on, on historiallinen tapahtuma EU-historiassa. Ja, ja tässähän tämä EU hoitaa tätä rahoitusta, eli, eli tavallaan, korvaa sitten jäsenvaltioille sitä materiaalia, jota he, he, he tavallaan luovuttavat Ukrainan puolustuskäyttöön. Kyllä. Ö, voitaisiin vähän ottaa takapakkia. Ö, ja ei hätää kuuntele, että me hyppelemme vähän tämän historian yli. Me ei käydä kaikki vuosikymmeniä ihan siis vartavasti läpi. Meillä on muuten jakso Timo Miettisen kanssa Euroopan aatehistoriasta enemmänkin tästä eurooppalaisesta Euroopan poliittinen ja filosofinen hmm. ää, tätä historia. Niin, niin siihen voi, siihen kaikki eniten eu fanittavat tai tätä EU-aihetta fanittavat voi mennä kuuntelemaan sen, mutta palataan kuitenkin tämänkin jakson puitteissa Toinen, että miten EU sai alkunsa ihan alunperin? Ja kyllä se on siellä hiili- ja teräsyhteisön synnyssä ja 50-luvulla ja konteksti oli tietenkin toisen maailmansodan jälkeinen Eurooppa, jota oli ryhdytty jälleen rakentamaan. Ja oikeastaan se keskeinen niin kuin EUn oma tarina siinä on se, että, että pyrittiin edistämään rauhaa sitomaan erityisesti Saksa ja Ranska toisiinsa siten, että näiden kahden suurvallan välille ei enää voisi tulla uutta sotaa. Ja tämä on nyt tietenkin se narratiivi, jota me kuulemme ja olemme historian kirjoista ja koulumateriaaleista nyt sitten erityisesti EU-jäsenyyden, Suomen EU-jäsenyyden aikana niin lukeneet. Niin yksi tota, asia, anteeksi keskeytään, mutta tätä ei ehkä kaikki on ihan sisäistänyt. En tiedä onko, tämä saattaa myös vaikuttaa tosi alentavalta tämmöiseltä niin muistutukselta, että taisi ihan sevä juttu, mutta täällä ollaan sodittu aika pirun paljon mm. ennen EUta kyllä. koko ajan. No kyllä ja 1900-luvun alkupuolihan oli myös sitten näiden niin kuin maailmansotien aikaa mm. se, ja sitten jos katsotaan vielä kauemmas historiassa, niin, niin kyllähän niin kuin tavallaan Euroopassa on sodittu. Mutta toinen maailmansota oli sotana siis maailmanlaajuisesti sellainen tekijä, joka sitten Euroopassa erityisesti laukasi sen keskustelun tästä rauhasta. Ja tämä on mielenkiintoinen tämä EU-syntyhistoria kuitenkin sitten siinä mielessä EU, Euroopassa ja, ja globalistikin tämä maailmassa oli muitakin projekteja. Perustettiin YK, perustettiin myös sitten Euroopan, Euroopan neuvosto, jossa oli erityisesti nyt sitten oikeusvaltioperiaate ihmisoikeudessa keskeinen kysymys tämä tämä on EU-sta Irralan oleva kansainvälinen järjestö ja siellä on tämä EUn, Euroopan ihmisoikeussopimus oikeastaan se keskeinen työkalu, jonka toimenpano on myös Euroopan neuvosto ja Euroopan ihmisoikeustuomioistuin osallistuu. Niin tämä perustettiin, perustettiin, NATO myös sitten Euroopan puolustuksen transatlanttisen suhteen puitteissa. Ja sitten syntyy tämä taloudellinen yhteistyö, joka tuli nimenomaan sitten tämän nyky, joka on tämän nykyisen EUn perusta. Ja Tästä käydään just sitä keskustelua, mikä on mun mielestä aika mielenkiintoinen, että, että vaikka tämä rauhanprojekti ja rauhan aate tavallaan on osa sitä EUn omaa ja EU-jäsenmaiden kansalaistenkin tulkintaa siitä, mitä varten unioni on aikanaan perustettu, niin yhtä lailla siinä on ollut sitten se, se tavallaan tavoite, että sitä rauhaa tavoitellaan tämän taloudellisen integraation kautta. Ja tästä päästään myös sitten semmoiseen vähän niin kuin laajempaan kysymykseen, että missä määrin tämä talous nyt sitten itse asiassa ja näiden kuuden äh, alkuperäisen jäsenvaan talouspoliittiset intressit ja, ja tämän jälleenrakennusvaiheen jälkeen tavallaan ovat olleet se in, integraation tavallaan perusmoottori. Ja tästä ei löydy tutkijan keskuudesta sellaista niinku yksimielisyyttä, vaan on, on, on hyviä väitteitä, jotka painottaa tätä poliittista rauhan projektipuolta, puolta ja sitten on aivan yhtä hyviä kovia väitteitä ja kirjoja siitä, jotka korostaa, että juuri tämä taloudellinen intressi myös sitten tässä niinku, tavallaan toisen, toisen maailmansodan jälkeisessä maailmassa ää, näiden kuuden perustaja perustajajäsenen puitteissa niiden aseman luittaminen ää, on ollut keskiössä. Mm. Ja, ja tämä on niinku, mun mielestä mielenkiintoinen, tää, että talous ja, ja tavallaan rauha niinku, yhdistetään tässä unionin ää, Unionin tavallaan historiassa ja sitten tavallaan sen kehittymisessä ja, ja siinä mielessä niin unioni, unioni voi, voi niin lähestyä myös sitten hyvin pitkälle tämän talous, taloudellisen integraation kautta ja, ja siihen sitten liittyy vuosikymmenten saatossa niin laajempaa eri politiikkasektoreiden mukaan tuloa ja koko ajatus siitä, että kun tämä taloudellinen integraatio syvenee se tavallaan valuu sitten muille politiikan lohkoille on ehkä yksi tämmöinen EU-tutkimuksen niin perusteorioista, jota, jota sitten yhä edelleen aika paljon käytetään. Hmm. Mikä on sun kaksenttia tuosta debatista? Mitä, mikä sun näkemys on? Äh, no kyllä, mä näkisin niin kuin politiikan tutkijana erityisesti, niin kuin, että et, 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 et oikeastaan sitä, sitä ei, ei ehkä tarvitse niin yrittää ratkaista niin, että, että EU on joko rauhanprojektia tai sitten se on niin kuin taloudellista integraatiota ja, ja kovia taloudellisia intressejä, vaan ehkä se niin kuin, kokonaisuus syntyy tai se, se niin kuin, paras tulkinta syntyy siitä tavallaan suhteesta, joka näillä kahdella tavallaan tavoitteella niin kuin on. Ja ei niitä voi niin kuin, tavallaan sulkea pois tästä. Et, et Mutta on hyvä niin kuin, mieltää, että et ei, ei, ei tässä pelkästään niin kuin, olla jaloa rauhan aatetta oltu edistämässä, vaan, vaan aika kovia talouspoliittisia intressejä Edistämässä. Ja tästä on muun muassa ää, poliittisen historian professori Juhan Aunesloma puhunut aika paljon, että, että on hyvä muistaa, sitten, kun integraatio lähtee kehittymään, niin esimerkiksi tämä vapakauppa-aate ja vapakaupan edistäminen tuli nimenomaan e e silloisen Euroopan yhteisön niin kuin sisäiseksi tavoitteeksi. Poistettiin tullit ja kaupan esteitä tämän blogin sisältä. Mutta yhtä aikaa sitten luotiin myös niinku, ö, yhteinen tavallaan kauppapolitiikka. Mm. Eli näitä ö, tulleja, kaupadesteitä niitä edelleen oli sitten muuhun, suhteessa muuhun maailmaan. Ja tässä jos katsotaan sitten niinku EUn laajentumista, niin Euro, Euroopassa oli myös kilpaileva vapakauppa-alue Iso-Britannian johtama EFTA. Ja, ja tämä ei nyt sitten pärjännyt tässä kilpailussa yhtä hyvin kuin tämä nykyinen EU ja Britannia sitten päätti vuonna 1973 liittyä. EU-hun ja tämä sai sitten myös liikettä täällä Suomessa, koska esimerkiksi metsäteollisuuden edut oli keskeistä turvata tavallaan metsäteollisuuden edut ja pääsy sitten näille, näille sisämarkkinoille, jotka tavallaan laajenivat sitten siinä vaiheessa, kun Britanniakin mm. Suomen keskeisenä vientimarkkinana liittyi Euroopan yhteiseen. Eli, eli ainakin Britannian syyt liittyä EU-hun olivat enimmäkseen taloudelliset. Että he mm. eivät ole, olleet mukana siinä rauhanprojektissa tai missään niin kuin eurooppalaisessa niin kuin pan-eurooppalaisen identiteetin rakentamisessa. Ainakin muistan silloin, kun Brexit mm -hmm. tapahtui 2016, niin jopa EU-skeptisimmät maat, kuten Italia, mm -hmm. oli tota, näki itseensä italialaiset näkivät itsensä paljon enemmän eurooppalaisina kuin britannialaiset yleensä. Britannia on yleisesti pitänyt itseään Britannia. <laughs> Joo, kyllä. Niin. Ja ehkä jos katsotaan ihan sitä toisen maailmassa jälkeistä tilannetta, Britannia oli, Iso-Britannia oli kuitenkin yksi toisen maailmansodan voittajavaltioista. Mm. Ja, ja ehkä tähän niin kuin myös koko unionin integraatiohistoriaan on hyvä tuoda mukaan sitten Yhdysvallat ja siinä myös sitten Britannia. Eli kyllä molemmat Yhdysvallat ja, ja Britannia olivat tavallaan tämän eh, Euroopan jälleenrakennuksen ja Euroopan niin kuin tavallaan poliittisen tulevaisuuden arkkitehtiä Ja täällähän Usein mainitaan myös se Winston Churchillin kuuluisa puhe, jossa hän hahmotteli Euroopan Yhdysvaltoja. Hmm. Mutta se idea oli kuitenkin se, että Britannia ei itse osallistu tähän Euroopan Yhdysvaltoihin, vaan oli yksi näistä arkkitehteistä, joka suunnitteli tavallaan tämmöistä rauhanomaista, kestävää, vakaata tulevaisuutta mantereelle. Ja tässä nyt sitten tämä nykyinen Euroopan unioni, joka sai alkunsa sieltä kuudesta jäsenvaltiosta ja Saksan-Ranskan yhteistyöstä. niin oli tavallaan myös Britannian intressien mukainen. Mutta tosiaan sitten 60-luvulla alkoi tavallaan tämä, tämä vapakaupan edistäminen ja, ja, ja se, se kiihtyi ja tässä sitten tavallaan nämä Britannian omat ää, ää, tavallaan vastaavat suunnitelmat eli juuri tämä EFTA, joka käsitti eurooppalaisia valtioita, jotka eivät kuulunut tuolloiseen. Euroopan yhteisöihin, niin, niin, tavallaan jäi sitten jälkikäteen. Ja tässä on tietenkin voi olla moniakin syitä, mutta, mutta yksi on se, että, että, tämä tavallaan integraatio, syvempi integraatio täällä yhteisöjen puitteissa ja vapakaupan edistäminen oli sitten sellainen, että Britannia kääntyi tälle kannalle. Ja sitten voisi tietenkin ajatella myös, että kyllähän Britannia on ollut sitten unionin jäsenenä yksi niitä jäsenvaltioita, joka on ensisijaisesti ajanut tämän niin unionin sisäisen vapaakaupan lisäämistä, syventämistä. Eli me puhutaan nykyaikana sisämarkkinoiden, nykykielen ja sisämarkkinoiden syventämistä. Mm. Ja sitten siinä vaiheessa, kun tavallaan unionin agendalle tuli tavalla vahvemmin tämän globalisaation edistäminen ja vapaakaupan ja kaupan esteiden poisto tässä niin globaalissa viitekehyksessä, tullaan tähän globalisaation aikakauteen ehkä niin kuin kylmän sodan jälkeisen aikaan, se alkoi toki jo aikaisemmin, niin Britannia oli tässä yksi, yksi näitä keskeisiä arkkitehtiä unionin sisällä, joka, joka sitten edisti tätä vapakauppa-ajattelua. Esimerkiksi ranskalaisessa ajattelussa korostuu sitten usein suojautuminen ja protektionistiset toimet enemmän kuin tämmöinen markkinaehtoinen vapakauppa-ajattelu. Ja, ja tämä on niin tietenkin mielenkiintoinen kysymys myös sitten, jos ajatellaan koko unionin historiaa, että voidaan nähdä, että niin kuin unionilla on tässä taloudessa myös sitten niin kuin globaalissa mittakaavassa ollut aina niin kuin keskeinen merkitys jäsenvaltioilleen ja kansalaisilleen tämän eurooppalaisen tavallaan talouskasvun ja hyvinvoinnin ja muun, muun edistämisessä. Ja tämä pätee myös näihin niin kuin suuriin jäsenvaltioihin, jotka, jotka ovat mittaluokassa erityisesti tänä päivänä, mutta jo siellä 80-luvulla 90-luvulla, niin, niin suhteellisen keskikokoisia toimijoita maailmanpolitiikassa, maailmantaloudessa, niin EU on toiminut tällaisena ä, talouspoliittisen vallan maksimoijana, ja jossain määrin myös sitten ulkopoliittisen vallan maksimoijana. Ja, ja tämä oli myös sitten se iso ajatus siinä Brexit-keskustelussa, että oli vaikea ymmärtää, miksi Britannia ä, varsinkin niin kuin hyvin tehokkaana toi, ä, ja, ja hyvin... Niin kuin, ä, ja, jäsenvaltio, jolla on paljon valtaa EU-sisällä, mm. näkee tavallaan tulevaisuutensa ä, vahvempana tässä muuttuvassa maailmanjärjestyksessä unionin ulkopuolella, kun sitten juuri käyttäen tätä unionin tuomaa ä, kokoon perustuvaa ä, ä, asemaa, kuten Ranska ja Saksa. Mua kiinnostaa todellakin mennä vähän syvemmälle näihin EUn <coughs> historiallisiin ja ehkä nykyisiinkin kipukohtiin ja mm. haasteisiin. Brexittiin muun mm. muassa Kreikka, olisi kiva käydä läpi tämän jakson aikana. Ja vähän hypätä tämä pidemmän aikavälin suunta. Mutta yksi tavoite myös mulle tälle jaksolle on se, että me käytäisiin vähän läpi sitä tylsää perusjuttua, <coughs> mikä mm. olisi hyvä tietää EUsta. Mikä EU siis on? Mistä instituutioista se koostuu? Kun mm -hmm. laki esitetään ja menee läpi EUssa, mitä käytännössä on tapahtunut? kenellä on valtaa, tämmöisiä kysymyksiä, mm -hmm. jota usein ei, en tiedä kuinka moni tietää, enkä mä syyllistä ketään tietenkään mm -hmm. siitä, enkä mäkään tiennyt ennen mä otin selvää siitä ihan itse silloin, kun mulla oli aikaa, mm. mutta monilla ei välttämättä, siis meidänkin poliittinen järjestelmä on mm. maallikolla aika vaikea ymmärtää, niin sitten vielä tämmöinen EU siihen päälle, niin kyllä se voi olla aika haastavaa. Niin tehdään me se, eikä Yritetään. Vaan, tai sinä. Yritet. Yritet. <laughs> öö, Yritetään. Yritetään kokeillaan. Mistä EU koostuu? <coughs>. Toimi, EU koostuu, koostuu jäsenvaltioista ja toimielimistä, ja, ja näiden niin kuin välisestä suhteesta vallan jaossa on, jaosta on niin kuin tavallaan kysymys hyvin pitkälle tässä, tästä integraatiosta. Mutta ehkä nämä keskeisimmät toimielimet, voisi sanoa instituutiot, niin ovat Euroopan komissio, jolla on tavallaan yksinomainen aloiteoikeus lainsäädännössä. Eli voi ajatella, komissiolla on myös tämmöisiä teknisiä valvontaroolia hyvin paljon, mutta, mutta joidenkin arvioiden mukaan he käyttää kuitenkin tässä lainsäädäntötyössä niin kuin vähän samanlaista valtaa kuin hallitukset usein käyttävät jäsenvaltiossa, eli se antaa ne lainsäädäntöesitykset. Ja tämän jälkeen ne menee sitten siihen lainsäädäntöprosessiin, jossa on tavallaan kaksi lainsäätäjää, kaksi päätöksentekoelintä. On Euroopan parlamentti, joka on kansalaisten suoraan valitsema parlamentti, ja sitten on Euroopan unionin neuvosto, joka on jäsenvaltioiden, voisi sanoa niin kuin ministereistä koostuva, eri, eri politiikkasektoreilla, eri ministereistä koostuva päätöksentekoelin. Ja suurin osa unionin lainsäädäntöä nykyään, tämän Lissabonin sopimuksen, joka tuli voimaan 2009, niin jälkeen on tällaisessa tavanomaisessa tai yleisessä lainsäädäntöprosessissa, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että se edellyttää sekä parlamentin että tämän ministerineuvoston tai Euroopan unionin neuvoston hyväksyntää. Ja, ja jos nämä, nämä molemmat elimet eivät hyväksy tätä lainsäädäntöä, tätä lakia ei tule. Mm. Mutta tähän on rakennettu sellainen neuvotteluprosessi sitten. Eli, eli jos parlamentin kanta johonkin lainsäädäntöön on eri kuin ministerineuvoston hyvin usein se on, niin sitten perustetaan tällainen trilogi, ja. jossa sitten neuvosto parlamentti ja komissio tämän lain edistäjänä neuvottelee siitä, että millaisilla muutoksilla tämä laki olisi sitten hyväksyttävä sekä neuvost- hyväksyttävissä sekä neuvostolle että parlamentille. Ja usein tämä sopu sitten löytyy juuri näissä neuvotteluissa ja sitä kautta sitten Nämä voivat hyväksyä että mm. lain se tulee aikanaan voimaan. Kyllä. <laughs> mutta tämä <tämän> <laughs> on tämä lainsäädäntöprosessi. Joo, kiitos. Se oli mm. hyvin selkeästi selitetty. Kaksi juttua, mitä minun tekee mielessä selventää, että on myös olemassa European Council ja Council of the European Union. Näitä kahta ei kannata sekoittaa myöskään. Se menee vähän sekavaksi Yllä. näiden nimien kanssa. Ja, äm... ja Niin, mutta yleisesti ehkä vaan se, että mm. aika usein kuulee tätä, että, että EU teki jotain. Mm. Tai että EU tämmöinen ja tämmöinen laki mm. tulee eu tai on EU-ssa, Kyllä. niin se tarkoittaa, on hyvä tietää, että se tarkoittaa jotain erittäin täsmällistä. Se Kyllä. on jossain tietyssä vaiheessa ja siihen voi tietyillä tavalla ehkä vielä vaikuttaa. Niin, niin EU ei itse minä tämmöisenä niin kuin, ah, mä möllykkänä tee mitään, vaan, mm. vaan siellä on tietyt prosessit. Kyllä. On, on hyvä ymmärtää. Joo. Ja tässä tulee ehkä nyt sitten myös tämä, mm, näiden muiden niin kuin, Toimielinten rooli erityisesti, no, tässä on tämä Euroopan neuvosto joka on siis irti EU-sta. Tämä ei oikeastaan liity tähän EU, Euroopan unionin päätöksentekoprosessiin äh, ollenkaan. Mutta sitten on tämä Eurooppa-neuvosto, joka on jäsenmaiden äh, korkeimmista poliittisista johtajista, eli, eli, eli tota, äh, presidenteistä tai pääministeristä koostuva toimielin. Siellä on myös sitten komission puheenjohtajalla äh, tota, äh, tuoli ja sitten silloin pysyvä äh, tällainen kahdeksi ja puoleksi vuodeksi valittava pysyvä puheenjohtaja aina. Ja tämä on nyt sitten ehkä se kaikkein korkein kuitenkin poliittista ohjausta ää, ää, tekevä elin. Ja myös sitten jos tulee tavallaan, voisi sanoa, että tämmöisiä niin kiistanalaisia kysymyksiä, että niitä ei saada ratkaistua niin kuin alemmilla tasoilla. Nämä ei välttämättä ole lainsäädäntöön liittyviä, vaan esimerkiksi ää, esimerkiksi nyt sitten ää, kun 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 päätettiin tästä elpymisratkaisusta koronakriisin yhteydessä. Niin, niin kun oli selvää, että komissio pystyy sitä esittämään, löytyi sille oikeuspohjan, mutta kuitenkin tämä oikeuspohja oli tavallaan perustu niin uuteen tulkintaan EU-perussopimuksista. Niin jotta tällainen päätös voidaan tehdä, niin sitä ei voitu enää tehdä normaalisti ministeritasolla tai sitten Euroopan parlamentin myötävaikutuksella, vaan se piti viedä tänne korkeammalle päätöksenteon tasolle jolloin tavallaan EU-valtioiden poliittisesti valitut korkeimmat johtajat tavallaan sitten yksimielisesti päättivät, että tällainen ratkaisu voidaan tehdä. Ja samalla tämän, tämän, tämän tota instituution tehtävä on antaa tällaista niin kuin strategista ohjausta niin kuin tavallaan koko, koko EUlle. Et se on tavallaan sitten vielä siellä niin kuin ylempänä ja tällä on tietenkin sitten vaikutusta siihen lainsäädäntötyöhön. Jos me nyt ajatellaan vaikka, mitä tämä komissio on nyt erityisesti, niin kuin tämä vuonna 2019 aloittanut Von der Leyenin komissio on niin kuin säätänyt, niin on tullut tämä kaksoissiirtymä, eli vihreä siirtymä ja tämä digitaalinen siirtymä. Ja me ollaan ehkä täällä Suomessakin puhuttu aika paljon tähän vihreään siirtymään liittyvistä lainsäädäntöaloitteista, jotka, jotka kattavat nyt sitten ilmastonmuutoksen torjuntaa, mutta myös sitten hyvin paljon tällaista luonnon monimuotoisuuden edistämistä, ja me tiedetään, että jotkut näistä kysymyksistä on hyvin niin kuin tavallaan kiistanalaisia myös täällä Suomessa, jos sitten ajatellaan maan ja metsän käyttöä vaikkapa. Mm. Ja, ja siinä on valtava määrä muutakin säätelyä, mutta nämä on niin valtavia lainsäädäntöpaketteja. Niin se, että tavallaan komissio ottaa työstettäväkseen tämän vihreän siirtymän niin on tavallaan asia, joka on päätetty silloin edellisten Euroopan parlamenttivaalien jälkeen. Ja tällöin se tulkin, 2019 tulkinta oli se, että kansalaiset äänesti parlamentin erityisesti ilmastovaaleissa. Ja tämän jälkeen EU-jäsenmaiden johtajat Eurooppa-neuvostossa myös linjasivat, että tämä vihreä siirtymä on unionin yksi keskeinen strateginen prioriteetti. Ja tämä antaa tavallaan sitten sen valtuutuksen, sen poliittisen ehkä niin kuin hallitusohjelman osittain, jos niin voi saatella niin suomen kielellä komissiolle toimia tiettyjen isojen poliittisten kysymysten parissa ja tar antaa niistä niin kuin lainsäädäntöä. Et siinäkin mielessä niin kuin tässä on se isompi poliittinen äh, kenttä, jossa tavallaan niin kuin vaalit ja sitten ne vaalit, jotka käydään myös sitten jäsenvaltioissa, kansalliset vaalit, jotka tuottavat hallitukset ja nämä Eurooppa-neuvoston jäsenet, mm. niin tavallaan vaikuttavat sitten siihen, että mitkä ovat ne isot kysymykset, joiden puitteissa EU tekee toimintaa. Ja sitten tämä lainsäädäntöprosessi, jota tuossa kuvaltiin, niin, niin se on sitten tavallaan se, mikä, mikä, mikä kautta toimeenpannaan näitä tavoitteita ja, ja siinä se komission parlamentti ja sitten tämä ministerineuvoston rooli on aivan keskeinen. Joo. Ja tämän lisäksi vielä Kyllä, tulee hyvä, joo. muitakin toimielimiä. Eli, eli yksi, mikä aika harvoin keskustelussa tulee mukaan, on tietenkin Euroopan unionin tuomioistuin. Ja se, että EUlla on oikeusjärjestys ja, ja, ja EUn oikeus on, on tavallaan ensisijaista jäsenvaltioiden oikeudenkäyttöön liittyen. Ja tämähän tietenkin toimii niillä aloilla, joissa unionille on annettu tätä toimivaltaa, eli missä, missä tätä lainsäädäntöä tehdään. Ja, ja millä aloilla tehdään. Ja tämä on niin kuin, tärkeä asia, tämä toi, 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 tuomioistuin on Luxemburissa ja se on ehkä vähän sellainen vähemmän tavallaan julkisuudessa oleva toimielin, mutta yhtä kaikki hyvin niin kuin, tärkeä toimielin unionissa. Eli, eli unioni perustuu lainkäyttöön, ja, ja sitten sit on olemassa vielä tuomioistuin, joka tulkitsee sitten tavallaan näitä, näitä kiistakysymyksiä. Ja täällä on myös sitten mahdollisuus jäsenvaltioilla, että ei ole pelkästään niin, että komissio vie esimerkiksi jäsenvaltioita oikeuteen sen takia, että ne eivät ole toimeenpanneet jotakin tiettyä lainsäädäntöä, EU-direktiiviä tai sitten tämmöistä delegoitua lainsäädäntöä, joka on aika suoraan sovellettavaa jäsenvaltiossa, vaan myös jäsenvaltiot voivat riitauttaa sitten näitä kysymyksiä joista he katsovat, että esimerkiksi EUlla ei ole toimivaltaa toimia tai on toimittu esimerkiksi väärän päätöksenteko Tavan puitteissa. Esimerkiksi on tehty määräenemmistöllä päätöksiä ja jäsenvaltio olisi ollut sitä mieltä, että olisi pitänyt tehdä yksimielisesti päätöksentekoja. Eli tämä on niin hyvin tärkeä ulottuvuus unionissa, että ole olemassa tuomioistuin, joka sitten viime kädessä niin antaa sen juridisen tulkinnan siitä, että, että missä tämä EU-toiminnan ja vallanjääon rajat ovat. Ja tämä on myös sitten itsenäinen tästä poliittisesta päätöksenteosta. Niin tuomioistuimet ovat tämän oikeusvaltioperiaatteen mukaisesti. Hmm. Ja sitten on vielä keskuspankki tietenkin yhtenä keskeisenä instituutiona, joka on siellä oikeastaan niin kuin euron perustamisen, euron perustamisen yhteydessä, niin keskuspankki on myös, keskuspankille on annettu itsenäinen ää, status, eli se on myös niin kuin tavallaan poliittisen ohjauksen ää, ulkopuolella, vaikka keskuspankkijohtajan nimityksestä ja, ja, ja toiminnasta käydään totta kai poliittista keskustelua, niin kuitenkin keskuspankki on itsenäinen, itsenäinen toimija. Ja, ja tietenkin tämä keskuspankin rooli ja sen poliittiset vaikutukset on tietenkin iso kysymys. Me kaikki me kansalaiset tunnemme sen nyt nahoissa ainakin ne, kenellä on asuntolainaa esimerkiksi korkojen muodossa, mutta yhtä kaikki tämä on, tämä on itsenäinen, itsenäinen tota toimieli, mutta myös hyvin merkityk, merkityksellinen ja, ja suurta valtaa käyttävä käyttävä toimielin, joka harjoittaa siis yhteistä rahapolitiikkaa euroalueella. Joo. Että tässä nämä ehkä keskeisimmät toimielimet. Kiitos. Joo, sä sanoit nörstikka sen, tätä, että katsotaan mihin pystytään, mutta toi tuli kuin Wikipediasta. Kiitos. No, en tiedä Wikipediasta, mutta todellisuus on tietenkin sitten vielä monimutkaisempaa, mutta ehkä näitä on hyvä niin kuin vähän hahmottaa, että mitä missäkin on. Ja, ja, ja sitten tota tavallaan sitä kautta ehkä niin avautuu myös se, että, että toimielimiä on paljon, valtakeskuksia on paljon. Ja tämä niin vie meidät sitten siihen keskusteluun, mun mikä on aika mielenkiintoista, että ainakin niin mulle niin EU näyttäytyy tällaisena täysiverisenä poliittisena järjestelmänä ja poliittisen vallan kamppailun areenana. Ja, ja, juuri kun kysyt, että, että, tavallaan kansalaisilla saattaa usein olla käsitys, että EU tekee jotain, niin, niin tavallaan siinä niin ehkä jää juuri sinne harmaalle vyöhykkeelle Joo. se, että siellä taustalla on tapahtunut valtava määrä erilaista poliittista kamppailua. Siellä on loppaamista, siellä on eurooppalaiset poliittiset puolueet, jotka ovat näitä Euroopan parlamentin jäseniä, johon kansallisetkin puolueet sitten niin kuin ankkuroituvat. Ja, ja tämä, on niin kuin, tämä ongelma ehkä niin kuin jäsenvaltioille ja jäsenvaltioiden kansalaisille on se, että se on aika itäläisen järjestelmä. Joo. Ja silloin tavallaan siitä sellaisen, niin kuin, sellaisen mielenkiintoisen tulokulman löytäminen tähän päätöksentekoon. Koneistoa, niin voi olla vaikeaa. Mä olen joskus itse ajatellut, kun katson sitä House of Cardsia, joka kuvaa tavallaan Washington DCin poliittista elämää populaarikulttuurin keinoin. Että ehkä olisi mielenkiintoista joskus tuot, jos tuotettaisiin niin tästä Brysselin kuplasta Joo. ja siitä politiikan teon koneistosta tavallaan jotain vastaavaa, dramatisoitua tätä populaarikulttuurin tuotetta, joka voisi sitten niin avata sitä sitä kuitenkin, vaikka ei nyt sitä todellisuutta, mutta kuitenkin sitä kontekstia, että kuinka isoista asioista ja kuinka isoilla poliittisilla panoksilla tavallaan siellä pelataan ja mitä kaikkea on sen takana ennen kuin se lainsäädäntö sitten tulee jäsenvaltioihin. Myös sitten tänä päivänä yhä enemmän tällaiset niin poliittiset päätökset, esimerkiksi yhteisen ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan liittyvään, EU-pakotepolitiikkaan liittyen. Ne on, ne on valtava, niillä on suuri vaikutus sekä niin EU-ulkopuolella, mutta myös sitten niin unionin sisällä ja, ja tavallaan tämän päätöksentekoprosessin niin kuin, ä, avaaminen tai hahmottaminen ja, ja tavallaan niiden, niiden erilaisten niin kuin, intressien ä, yhteensovittamisen prosessi, joka se EU-päätöksenteko itse asiassa on, niin on kyllä tavattoman mielenkiintoinen ja, ja siinä Joo. jää paljon niin kuin, tavallaan sitä sitä tavallaan äh, prosessia ja, ja, myös sitten niitä eri etujen ja, ja tavallaan ehkä sitä demokratian toimimuutta niin tavallaan vähän pimentoon, kun, kun, kun tietenkin jäsenvaltiossa aivan oikeutetusti ja ymmärrettävästi keskitetään siihen omaan kansalliseen päätöksentekoprosessiin. Yes. Yksi juttu, mitä kuulee paljon, on, että eihän Suomen kokoinen maa pysty tekemään mitään näin isossa himmelissä, jota hallitsee, mm -hmm. tai jossa on ennen kaikkea näin monia muita jäsenvaltioita, mutta myös kansallisesti paljon vaikutusvaltaisempia jäsenvaltioita. Mm -hmm. Mitä sä kommentoisit on? No, kyllä näillä jäsenvaltioiden koolla on, on niin kuin väliä, ja, ja se on totta kai ihan, ihan tosiasia, että, että suuret jäsenvaltiot, erityisesti tänä päivänä Saksa ja Ranska, ovat tavallaan ne keskeiset toimijat, ja, ja tietenkin jos ajatellaan taloudellista ja poliittista, Ranskan tapauksessa myös sotilaallista painoarvoa, niin, niin, kaikki tämä näkyy tietenkin siinä EU-päätöksenteossa. Mutta aivan yhtä lailla, kun mä puhuin tuossa siitä, että, että näille isoille jäsenvaltioille unionin on ollut tämmöinen vallan maksimoja, niin kyllä se ihan yhtä lailla on näille pienille jäsenvaltioille sekä niin kuin tavallaan ulkopolitiikassa tai, tai ulkosuhteissa, taloudellisessa ulkosuhteissa, mutta myös sitten siellä EUn sisällä. Ja ja oikeastaan se, miten pienet jäsenvaltiot voivat vaikuttaa ja kansalaiset voivat vaikuttaa myös sitten omien vaaliensa kautta ja myös näiden Euroopan parlamenttivaalien kautta, niin, niin tuli oikeastaan jo esiin siinä, että miten tämän nykyisen komission ohjelma on esimerkiksi sovittu. Eli se ei ole pelkästään niin jäsenvaltioiden käsissä, vaan se on myös Euroopan parlamentin käsissä. Ja tähän meillä on suora niin kuin vaikutus. Ja vaikka Suomella on vain hyvin rajallinen määrä niitä, niitä meppejä, eli Euroedustajia siellä Euroopan parlamentissa, niin yhtä kaikki nämä MEPit kaikki ankkuroituvat näihin eurooppalaisiin poliittisiin puolueisiin, puolueperheisiin, jotka muodostavat sit näitä poliittisia ryhmiä siellä parlamentissa. Eli kyllä siinä on niin kuin tavallaan vaikutus väylä myös sitten niin kuin kansalaisilla aivan suoraan unioniin. Mutta sitten on nämä niin jäsenvaltioiden oman hallituksen toiminta, joka näkyy sitten juuri siellä ministerineuvostossa, Eurooppa-neuvostossa, ja sitten se näkyy tässä jäsenvaltioiden välillä tehtävässä yhteistyössä. Ja esimerkiksi Suomi ja monet muut pienet jäsenmaat, niin ne etsivät hyvin usein näissä EU-lainsäädäntöaloitteissa tai sitten tavallaan suurissa uudistuksissa niin sanotusti samanmielisten, samanmielisiä maita täällä täällä EU, EUn sisällä, jotka voivat sitten yhdessä muodostaa tavallaan tämmöisen vahvemman blokin unionin sisällä. Ja on näkynyt monessa kriisissä ja monessa EU-päätöksessä, että vaikka näillä suurilla on niin kuin paljon valtaa, kuten Saksalla ja Ranskalla tänä päivänä, ja jos Saksa ja Ranska jostain yhdessä sopivat, niin, niin se on tavallaan edellytys usein myös sille, että jotain isoa saadaan EU-päätöksenteossa aikaan niin yhtä kaikki ne joutuvat sitten kuitenkin ottamaan huomioon sen, että ne eivät voi kahdestaan päättää unionissa, vaan tämä prosessi on paljon monimutkaisempi ja myös nämä perussopimukset takaavat sitten kaikille jäsenvaltioille tietyt päätöksenteko-oikeudet, mikä tarkoittaa sitä, että jos nämä, nämä muut jäsenvaltiot sitten erilaisiin ryhmittymiin täällä liittyvät, niin ne pystyvät laittamaan kapuloita aika paljonkin rattaisiin ja vaikeuttamaan sitä päätöksentekoprosessia jopa estämään sen päätöksentekoprosessin tietyissä kysymyksissä ja Jolloin on esimerkiksi yksimielisyysvaade, mutta sitä on aina turvallisempaa harjoittaa sitten, ei välttämättä yksin, vaan, vaan ryhmässä, jolloin tavallaan sitten ei joudu kantamaan sitä poliittista hintalappua tavallaan, mikä siinä veto-oikeuden käytössä sitten joissakin kysymyksissä aina, aina seuraa. Mutta tämä on kuitenkin yksi tapa toimia, ja mä tiedän, että Suomessakin tällä hetkellä kovasti keskustellaan juuri siitä, että, että miten tavallaan lisätään vaikuttamista EU-ssa, ja tässä keskustelussa usein korostetaan sitä, että pitää olla hyvin ajoissa liikkeellä, eli ne komission suunnitelmat, niihin pitää pystyä vaikuttamaan jo, jo ennen, ennen kuin ne lainsäädäntöprosessit tavallaan käynnistyy siellä suunnittelukomissiossa, että se on sitä etukenossa vaikuttamissa. Mutta yhtä lailla sitten, kun nämä tulee tavallaan siihen päätöksentekoon, niin on aika keskeistä, että on niitä, on niitä liittolaisia kumppaneita siellä EU-päätöksentekoprosessissa, erityisesti jäsenvaltioista, koostuvia ja, ja näiden niin kuin, tavallaan ryhmittymien kanssa sitten pystytään vaikuttamaan. Tämä jää usein vähän niin kuin, hä hämärän peittoon. Sitten on semmoinen keskustelu, että, että pitäisikö, pitäisikö muodostaa ja olisiko Suomenkin hyvä olla jossain tämmöisessä pysyvämmässä niin kuin jäsenvaltion ryhmässä unionin sisällä. Ää, nyt on usein esimerkiksi Pohjo ne Pohjoismaat, jotka ovat EU-jäseniä, on yksi, yksi konteksti. Sitten Alankomaat, nämä Pohjois-Euroopan maat nostetaan esiin ja ja tämä on mielenkiintoinen näkökulma, mutta että ehkä siinä on se haaste, että, että sitten niin näillä eri politiikka-osa-alueilla. Jos puhutaan vaikka maatalouspolitiikasta, jos puhutaan sitten vaikka kilpailukykyyn liittyvistä toimista, sisämarkkinoiden kehittämisestä, jos sitten puhutaan vaikka ö, jostakin ö, maahanmuuttopolitiikasta tai sen osa-alueesta, Schengen-alueesta, ulkorajoista, niin, niin, niin on vaikeaa löytää sellaista ryhmittymää, jossa niin kuin näiden, tämä pysyisi tämä ryhmittymä kasassa kaikissa näissä niin kuin eri mm. politiikkasektoreissa, vaan nämä niin intressit sitten eroavat. Ja, ja tämä on se vanha suomalainen lähestymistapa. Tapa, josta jo Suomen ensimmäinen EU-ajan pääministeri Paavo Lipponen puhui aikana aika paljon, eli, eli asia, eri asiakohdissa etsitään tavallaan erilaisia koalitioita eri, eri eri hallitusten välillä EUn sisällä, ja ehkä tätä kautta niin kuin päästään sitten juuri vaikuttamaan niin kuin, juuri niissä asiakysymyksissä niin kuin mahdollisimman pontevasti sen, sen ryhmittymän kanssa. Ja sitten on yksi tapa tietenkin se, että ollaan hyvin tietoisia ja pidetään yllä näitä suhteita näihin kaikkien suurimpiin jäsenvaltioihin. Ja tässä tämä Saksa on Suomelle tämmöinen perinteinen kumppani EU-politiikassa. Ranskaa me emme tunne niin hyvin, mutta Suomi on tehnyt esimerkiksi puolustusyhteistyökysymyksissä EU-puitteissa juuri Ranskan kanssa paljon yhteistyötä. Ranskan talous kasvaa tänä päivänä, että on paljon myös muita asioita, joissa varmasti yhteistyötä voidaan tehdä. Ja sitten on tietenkin joukko muita isoja jäsenmaita, kuten Italia, Espanja ja Puola esimerkiksi myös, jotka, jotka kaikki tavallaan ovat sitten siinä, siinä tavallaan koko hierarkiassa niin kuin näitä, näitä, Suomen kokoisia valtioita ylempänä. Ja, ja, kyllä mä uskon, että näistä löytyy sellaisia kombinaatioita ja, ja yhteistyömahdollisuuksia, joiden kautta sitten Suomen kaltaiset – valtiot pystyvät saamaan unionissa niin koko kokoaan enemmän aikaiseksi. Ja tämä on myös aivan niin hyväksytty perusperiaate oikeastaan EU:ssa, että, että vaikka on ero, eroja, niin, niin, pyritään kuitenkin siihen, että, että jäsenmaat ovat edustettuina niin sanotusti tasavertaisesti tässä unionin päätöksenteossa. Hmm. Okei, okay. erittäin kiinnostavaa. Palataan tuohon EUn historiaan, tai no tavallaan myös nyky, Päivään. mitä haasteita EU on mm. historiansa aikana sun mielestä kohdannut, semmoisia tärkeitä, mitä nostaisit esillä? Mm. No EU-historia on täynnä tällaisia erilaisia ö, kriisejä ja, ja tota, varmaan se yksi sellainen, sellainen aika keskeinen näkemys on, että unioni on myös sitten kehittynyt näiden niin kuin, kriisien kautta. Eli unioni on aina uudistettu erilaisten kriisien kautta Nämä kriisit on tullut hyvin usein niin kuin ulkoa myös, sitten, tai niillä on aika selkeä niin kuin tartuntapinta sitten, mitä on unionin ulkopuolella tapahtunut. Ja ne ovat sitten rantautuneet unioniin, ja, ja siinä mielessä niin kuin tämä korostuu ehkä tässä ajassa erityisesti. Mutta oikeastaan me puhuttiin jo tästä niin kuin tavallaan näistä olemassaolon kriisistä, jotka on mm. ehkä meille, niin kuin, meille niin kuin tällä hetkellä tutumpia, ja ne lähtee sieltä eurokriisistä, ja, ja siinä se tavallaan. Se iso kysymys oli se, että, että missä määrin nämä tavallaan repivät unionia ja, ja syntyi myös sitten tämä EU-vastainen populismi tai se vahvistui näinä aikoina ja, ja alkoi sitten niin kuin nakertaa integraatiota ja, ja se sitten näytteli suurta roolia myös Brexitissä ja, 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 ja tavallaan siinä on aika iso, iso niin kuin haaste, johon, johon nyt sitten unioni on pystynyt tämän Brexitin yhteydessä ja sen jälkeen osittain myös sitten voisi sanoa, että niin kuin vastaamaan. Mutta sitten jos katsotaan niinku tämän päivän niinku haasteita erityisesti, niin, niin nyt kun me puhutaan tästä EU-toimintakyvystä, erityisesti tämän Venäjän hyökkäyssodan yhteydessä, niin kyllä me tutkijat ollaan kuitenkin valtaosin myös sitten hieman huolestuneita siitä, että, että tämä toimintakykyhän perustuu tällä hetkellä siihen poliittiseen tahtoon, joka jäsenmaiden piirissä on syntynyt vastata tähän Venäjän hyökkäyssotaan ja sitten asettaa kovia pakotteita ja tukea Ukrainaa ö, myös sitten asetoimituksiin. Ja nyt sitten se kysymys on aina tällaisessa järjestelmässä, jossa esimerkiksi pakotepolitiikkaa ja myös sitten sitten tota näitä ö, ase, ö, asetukipäätöksiä tehdään yksimielisesti, niin, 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 niin kuinka pitkälle tämä poliittinen yhtenäisyys ja poliittinen tahto sitten riittää 27 jäsenvaltion unionissa. Ja, ja tässä on ehkä mun mielestä semmoinen isompi haaste niin kuin EUlle, että nyt kun on osoitettu tätä toimintakykyä koronakriisin yhteydessä ja, ja, ja nyt tässä Ukrainan avustamisessa, niin olisi hyvä ruveta keskustelemaan siitä, että miten niin kuin tavallaan taataan tämä toimintakyky myös sitten jatkossa. Ja sitten me palataan siihen kysymykseen, että miten sitä nyt osoitettua toimintakykyä, niitä mekanismeja, jotka sen taustalla ovat, niin voitaisiin institution institutionalisoida. Ja tämä on tämä ikuinen EU-kysymys, joka liittyy sitten aina unionin uudistamiseen ja, ja myös sitten näihin perussopimusuudistuksiin. Koska tosiasia on kuitenkin se, että me eletään nyt semmoisessa maailmassa, jossa tällainen niin sanottu ö, suurvaltakilpailu, strateginen kilpailu, geopoliittinen, geotaloudellinen kilpailu on koko ajan niin lisääntymässä ja syvenemässä. Ja, ja jos me ajatellaan, että miten Eurooppa pystyy sitten niin kuin puolustamaan niin kuin omia etujaan ja myös sitten vaikuttamaan niin kuin maailmanpolitiikan, maailmantalouden, myös näiden suurten megatrendien, ilmastonmuutos, öö, kestävä kehitys, köyhyys niin tavallaan ä, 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 niitä, nii, vaikuttamaan näihin trendeihin, niin, niin tarvitaan kuitenkin niin kuin aika paljon varmaan – enemmänkin sitä toimintakykyä kuin mitä nyt tässä viime vuosina ja vuosikymmeninä on nähty. Ja, ja tämä on niin ehkä se niin haaste, jonka mä näen, että, että nyt tavallaan tuudittaudutaan siihen, että unioni – pystyy toimimaan ja pystyy vastaamaan tällaisia perustavaa laatua oleviin kysymyksiin, kuten – Venäjän hyökkäyssota, mutta sitten ehkä unohdetaan se, että, että olisi hyvä pohtia sitä, että miten turvataan se, että pystytään myös muissa oloissa kuin tällaisen eksistentiaalisen turvallisuusuhan oloissa toimimaan, jollei hmm. nyt yhtä pontavasti, mutta kuitenkin pontevammin kuin tänä päivänä, ja miten sitten esimerkiksi tässä yksimielisyyspäätöksentekojärjestelmässä, joka koskee suurta osaa tästä yhteisestä ulko- ja turvallisuuspolitiikassa, voitaisiin päästä, päästä eteenpäin. Hmm. Että nämä on niin ehkä semmoisia tulevaisuuteen katsovia kysymyksiä, että ei, ei, ei pidä ehkä tuudittautua siihen, että nyt ollaan, ollaan onnistuttu asioissa. Tässä viime vuosina taustalla on myös sitten aika monta epäonnistumista siellä aikaisemmin, kuten esimerkiksi eurokriisi, jonka yhteydessä yleinen tulkinta on se, että tehtiin liian vähän, liian myöhään. Ja kriisi pitkittyi ja, ja, ja laajeni tavallaan sitten aika isoksi tai hyvin suureksi niin kuin Euroopan ja unionin tulevaisuuttakin uhkaavaksi. Finanssimarkkinoiden kriisiksi? Puhutaan hetken tuosta yksimielisyydestä lisää. Kyseessä mm. on siis, elämä on ihan erehtynyt, niin Euroopan unionin neuvostossa on tämmöinen äänestysperiaate, jossa on usein eri kysymyksistä vaadittu yksimielisyyttä. Mm. Joissain tapauksissa sovelletaan myös määräenemmistöperiaatetta. Ja näistä kaista periaatteesta on ollut paljon kiistaa viime aikoina. Mm. Musta tunt Näin ainakin mä käsitän. Ja, ja se yksimielisyysperiaate on varmaan sen taustalla on ollut ajatus siitä, että halutaan nimenomaan koko unionin olevan, messi, koko neuvoston olevan messissä mm -hmm. jossain asiassa, ettei synny riitaa pitkässä juoksussa. Ja mitä enemmän EU laajenee mitä enemmän, 27 eri mm. erimielisiä, tota, monesta kysymyksestä, monesta laista, mitä EUssa menee läpi. Suomessakin me tiedetään, tämä mainitsit metsäpolitiikan, mm. ö, ja maatalouspolitiikka varmaan monessa maassa on aika mm. niin kuin yms, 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 mitä, mitä reguloidaan, nettiä jakaa ainakin mun tietäkseni, mutta tämä tämä on politiikkaa. Mm. Niin jos Euroopan unioni päättää siirtyä yksimielisyydestä määräenemmistöön mm. toimi siis toimintansa ylläpitämiseksi tämän institutional, institu, nyt mä en osaa sanoa sitä, vaikka sä sanoit sen, mm. no laita se sinne sitten jälkikäteen, di se, kun mä sanoin sen sanan oikein, niin, niin eikö siinäkin mm. ole se riski, että, että, se repii unionia entistä enemmän, että ne maat, jotka äänestää ei mm. ja häviää määräenemmistön kokee menettäneensä ison osan sitä vaikutusvaltaa, mm. joka heillä on ennen ollut eu -ssa. Joo, on, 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 olemassa se riski ja, ja nyt on niin kuin ehkä, ehkä semmoinen niin kuin mielenkiintoinen näkemys, me puhutaan usein niin kuin, Juuri ehkä siitä syystä, että nämä yksimielisyyttä edellyttävät päätökset, se on erityisesti yhteinen ulko- ja turvallisuuspolitiikka, ja sitten on tiettyjä muita niin kuin tämmöisiä niin kuin segmenttejä jo päätökset jotka edelleen edellyttävät yksimielisyyttä, niin ne nousevat sitten tämmöisenä riitakysymyksenä usein, jolle sitä yksimielisyyttä näytä löytyvän, tai se on uhattuna tai muuta, niin sehän nousee niin kuin keskusteluun ja mediaan ja muuhun, ja silloin puhutaan EU-toimintakyvyn vaarantumisesta. Yksi myös myös, kun päätetään näistä EU-rahoituksen suurista kuvioista, eli tästä seitsemänvuotisesta rahoituskehyksestä ja sitä kautta niin EU-vuotuisista budjeteista. Mutta ehkä siinä se, mikä jää, jää niin usein sitten niin varjon, on se, että niin unionin päätöksenteosta noin 80 prosenttia on tällä määräenemmistöllä. Joo. Ja se ei ole ihan 50-50 niin määräenemmistö, vaan, tai yli puoletään, vaan se on hieman vaikeutettu, ja sitten on vielä olemassa tämmönen, joissakin kysymyksissä tämmöinen niin supermääräenemmistövaatimus, mutta kuitenkin hyvin tyypillisiä tällaisia, mitä löytyy kansallisistakin poliittisista järjestelmistä. Mutta se, mikä nyt viime aikoina erityisesti ollut sitten keskustelussa, niin niin on juuri tämä yhteinen ulko- ja turvallisuuspolitiikka. Ja tämä on ollut myös sitten Suomella pitkäaikainen tavoite itse asiassa, ja jäsenyyden alkua, josta asti lisätään niin yhteisen ulko- ja turvallisuuspolitiikan tehokkuutta, ja Suomi on näyttänyt niin kuin vihreää valoa ää, myös sitten tälle, tälle niin kuin prosessille, jossa niin kuin voitaisiin yksimielisyysvaateesta ainakin joillakin ulko- ja turvallisuuspolitiikan osa-alueilla luopua. Ja nyt on esitetty, että näin voitaisiin tehdä ihmisoikeuspolitiikassa, ää, pakotepolitiikassa, ja taisi olla esitys myös näiden EU-sivili äh, äh, kriisinhallintaoperaatioiden käynnistämisessä. Ja, ja nyt ihan viime aikoina on sitten keskityt tähän pakotepolitiikkaan ja näihin ihmisoikeus, äh, äh, tavallaan lausuntoihin, statementteihin, EU-kantoihin, joissa on ollut vaikeuksia saada päätöksiä aikaan. Että oikeastaan se ajatus on, on tällä hetkellä ollut se, että niinku yritetään edetä tällaisen niinku pienin askelin. Juuri sen takia, että tämä on hyvin tällainen iso kysymys ja siinä on niinku omat, riskinsä. Ja ne riskit ovat juuri se, että kun me siirrytään tällaisiin, niin englanniksi käytetään sanaa core state powers, eli, eli valtion ydinvallat äh, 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 tai politiikkalohkot, kuten niinku just äh, puolustus, ulko- ja turvallisuuspolitiikka, niin, äh, maahanmuuttopolitiikka on myös sitten ehkä tällainen, missä mm. kuitenkin määräenemmistöä voidaan käyttää, Ni, niin tavallaan siinä on helpolla sitten se riski, että, että vaikka niinku, se on peru, olisi perussopimusten mukaista ja näin voidaan toimia, niin sitten kuitenkin jäsenvaltiot voivat ää, suver, ää vedoten niin pyrkiä irrottautumaan siitä. Ja tämä asettaa sitten EUn tavallaan ää, päätöksentekojärjestelmä, mutta myös sitten tähän niin kuin, ää, oikeusjärjestykseen perustuvan tavallaan ö, olemuksen niin kuin, riskialttiille. Ja näin kävi tässä pakolais-, ö, tässä puhutaan muuttoliikekriisistä, mutta ehkä voidaan kansanpakolaiskriisin yhteydessä, jolloin komissio päätti, ö, että voidaan esittää tätä väliaikaista ö, turvapaikanhakijoiden uudelleen sijoitusmekanismia, tämä oli silloin 2015-2016, niin määräenemmistöllä. Eli, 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 ei tarvitse käyttää yksimielisyysperiaatetta. Ja tähän löytyy ihan oikeuspohja perussopimuksesta. Näin voidaan todellakin menetellä. Me tiedettiin silloin jo, että jotkut jäsenvaltiot, erityisesti Unkari ja Puola, tule vastustavat tätä. Ja ne olisi edellyttänyt tämän yksimielisyysvaate, yksimielispäätöksenteon käyttöä. Ja, he, ja, sitä kautta myös sitten koko tämän, tämän esityksen varmaan niin kuin uudelleen kirjoittamista ja muokkaamista. Ja siinähän kävi sitten niin, että, että Unkari ainakin vei EUn tämän lakiesityksen oikeuteen ja tuomioistuin aikanaan päätti, että, se on aivan, tuomio oli se, että, se ei ole tehty mitään väärää, vaan tämä on aivan EUn toimivaltojen mukainen ja komission esitys ja voidaan toimia siis määräenemmistöä ja näin päin pois. Mutta ongelma on se, että Unkari ja Puola eivät implementoida tätä päätöstä. Eli ne tavallaan vetäytyivät siitä, siitä huolimatta, vaikka heillä olisi ollut niinku tavallaan juridinen velvollisuus toimia näin. Ja tässä nousee se riski sitten esille, joka toistuu usein, kun puhutaan tästä tuota, päätöksenteosta niin kuin luopumisesta, että, että on olemassa myös sitten niitä riskejä, mm. että entä sitten, että jos päädytäänkin siihen, että ruvetaan käyttämään määräenemmistöä, kaikki sitten ehkä jopa hyväksyisivät sen päätöksen, mutta sitten hallitukset vaihtuvat ja, ja tilanteet jäsenvaltioissa vaihtuvat, että onko EU kuitenkaan sitten niin kuin riittävän ö, syvä poliittinen yhteisö ja oikeudellinen, oikeudellinen yhteisö, jotta se sitten tavallaan, tavallaan niin kuin säilyy, tai että nämä päätökset tulee myös toimenpantua ja ei lähdetä irtautumaan niistä yhteisistä päätöksistä. Ja tämä on ehkä se riski, mikä tässä keskustelussa juuri on, mutta että yhtä kaikki sitten toisella puolella painaa se, että, että kuten tässä mainitsin, niin tämä, tämä EU niin tavallaan globaali ja alueellinen asema, ei mitenkään helpommaksi ole tässä vuosien saatossa muuttumassa. Ja tällöin joudutaan miettimään sitä yhä enemmän ja enemmän, että miten saadaan turvattua tämä EU-päätöksentekokyky ja toimintakyky, erityisesti juuri täällä ulko- ja turvallisuuspolitiikan kentällä, joka tällä hetkellä on, on miltei koko, komena, koko, koko kokonaisuudessaan tämän yksimielisyysvaateen alla. Mm. Haluatko muuten kokeilla uudestaan institutionalisoitu. hyvä, no niin, se tuli mm. sieltä, <laughs> all right, <laughs> toi asema, geopoliittinen asema mm. EUn, niin miten sä kuvailisit sitä, minkälainen on EUn geopoliittinen asema, sanotaan no, globaalilla kentällä sanotaan suhteessa USAan, Kiinaan, ja tähän ylipäätään tähän valitsevaan geopoliittiseen tilanteeseen, ja ehkä tähän voisi, jos, sä, jos kykenet tai koet sen järkeväksi, niin Mm. Olisi kiinnostavaa myös tietää, että miltä Eurooppa näyttäisi tällä hetkellä tässä maailmantilanteessa ilman EUta, jos olisi vain koko elämä itsenäisiä valtioita. Niin, no tämä viimeinen kysymys on tietenkin aika aika niin vaikea ja, ja sitä on niin vah, hyvin vaikea niin hahmottaa, että miten, mi, millaisia niin korvaavia mm. järjestelyjä olisi syntynyt. Olisiko syntynyt sitten jotain... Niin EU-kaltaisia toimijoita, jotka toimisivat ehkä pienen, pienemmässä jäsenvaltioryhmässä tai, tai, tai mitä muuta olisi sitten niin kuin syntynyt sen tilalle. Että se, että oltaisi aivan pelkästään vain niin kuin itsenäisiä eurooppalaisia valtioita, niin, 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 se on niin niitä ollaan toki nytkin EU-jäsenenä, mutta tavallaan ilman tämmöistä eurooppalaista niin kuin hallinnan kehää tai tasoa, niin, niin se tuntuu jotenkin aika vaikealta vaikealta ajatukselta, ja, ja silloin oltaisiin aika, aika, aika tavalla varmaankin niin kuin ehkä tällaisen niin kuin ulkopolitiikan tutkimuksen näkökulmasta, niin, niin oltaisiin varmaan myös haavoittuvaisempia sitten ulkoisille äh, vaikutuksille, koska niin kuin tosiasiahan on se, mitä on nähty tässä niin kuin viime vuosikymmenen hyvin paljon, ja nähdään tänäkin päivänä on se, että, että monilla näillä kilpailevilla suurvalloilla, äh, tässä on ehkä erityisesti Venäjän suhteen, mutta myös Kiinan suhteen voidaan puhua siitä, että, että niiden niin tavoitteena on on usein niin kuin, öö, sivuttaa tämä EU-taso ja EUn yhteinen toiminta ja, ja, ja puhua ja luoda suhteita erityisesti sitten suoraan jäsenvaltioihin. Ja varmasti se iso ajattelu siellä taustalla on, että silloin pystytään paremmin niin kuin, saamaan sellaista toimintaa ja sellaisia päämääriä eteenpäin, öö, jotka sitten ovat näiden, näiden tota, öö, suurvaltojen öö, intresseissä, kuin se, että puhutaan öö, isomman öö, eu tason kanssa näistä asioista. Eli tavallaan heidän intresseissään ei ole ollut edistää tavallaan tällaista Euroopan unionin yhteistä ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa tai, tai yhteistä, ö, yhteistä ulkosuhteita käsittämään taloussuhteet, vaikkakin ovat solmineet sitten Kiinan erityisesti näitä ö, kaupankäyntiin liittyviä ö, asioita ja, ja on keskeinen kauppakumppani, mutta nyt kaikki niin kuin tavallaan se semmoinen niin kuin vanha ajan hajoita ja hallitse lähestymistapa. Puhutaan suoraan jäsenvaltioiden kanssa. Usein nähdään niin kuin tuottavan paremmin niin kuin tulosta hmm. ulkopuolisten toimijoiden intressejen edistämisessä unionissa. Mutta et se, että, että tavallaan niin kuin millainen niin kuin tämä EU on niin kuin geopoliittisena toimijana, niin mä ehkä lähtisin liikkeelle siitä, että tämä on niin kuin tässä EU-kielenkäytössä niin ja retoriikassa hyvin uusi uusi käänne. Ja mä muistan hyvin sen, kun tämä Ukrainan kriisi käynnistyi silloin vuonna 2013-2014. Sitten tuli Krimin valta, va, valtaus ja, ja, ja tämä turvallisuuspoittinen tilanne niinku tavallaan kärjestyi. Ja siinä oli nimenomaan kysymys siitä, että että tämä oli Ukrainan sisäinen kysymys ensiksi koska Ukraina, Ukraina tota, silloinen presidentti kieltäytyi allekirjoittamasta varmasti Venäjän vaikutuksesta osin sitä uutta syvää poliittisen assosiaation ja vapakauppasopimusta EUn kanssa, jota oli jotain neuvoteltu pitkään. Ja tällöin tavallaan Venäjä syytti EUta, että EU tekee geopolitiikkaa näiden assosiaatio- ja vapakauppasopimusten kanssa ja pyrkii tavallaan laajentamaan omaa piiriänsä niin sanotusti. Ja komission puheenjohtaja Jose Barroso tuolloin vastasi, että EU ei tee geopolitiikkaa. Että se ei ole eu niin EUn toimintamalli ja sitä ei löydy niin tavallaan EUn niin sanotusti DNAsta. Ja, ja, ja voisi ajatella, että tässä tietenkin mm. se, että EU on vaikeaa nähdä myöskään tämmöisenä perinteisenä geopoliittisena toimijana, kun EUlla ei ole esimerkiksi keskitettyä ulkopoliittista päätöksentekokoneistoa, eikä EU kanna, kanna niin vastuuta unionin alueen puolustamisesta. Niin ei ole armeijaa. Ei ole armeijaa niin. ja, ja tai ylipäätään tätä puolustuspoliittista vastuuta, että sitten tätä tota kriisinhallinta ja muuta turvallista. Mikä näyttää kansainvälisesti vähän lälläriltä, siinä, että miksi te teille, meille mm. päätä, jos teillä ei edes ole aseita? Niin. No siinä on ollut, ollut, mutta onhan tietenkin Euroopan puolustus sitten järjestetty Totta kai. toisella tavalla. Ja, ja tietenkin EUllakin on tässä oma roolinsa nyt erityisesti nykypäivänä tämän Tämän aseavun, mutta myös sitten näiden puolustusvälinen markkinoiden ja, ja tutkimuksen edistäjänä ja, ja sitten EUlla on tämä kriisinhallinta Mutta, mutta mm. puuttuu tämmöisiä keskeisiä niin kuin perinteisiä geopoliittisia työkaluja, kuten, kuten niin kuin keskitetty yeah. ulkopoliittinen päätöksenteko ja sitten, sitten tota yeah. puolustuskyky tai se, että puolustus olisi ylipäätään tehtävä. Mutta yhtä kaikki niin kuin sitten tämä keskustelu koko geopolitiikasta, niin tämähän otti sitä aivan uusia niin kuin käänteitä. Ja, ja itse asiassa tämmöisen perinteisemmän geopolitiikan sijaan niin puhuttiin oikeastaan ennen tätä Venäjän hyökkäyspolitiikkaa aika paljon niin kuin geoekonomiasta tai geotaloudesta. Ja, ja tässä niin kuin tavallaan sitten tullaan sellaiselle kentälle, jossa voidaan nähdä, että EUlla on hyvinkin vahvoja niin kuin geotaloudellisia työkaluja, ja tässä niin kuin keskeisin on varmasti niin kuin EUn kauppapolitiikka, joka on EUn ja EU niin yksinomaisessa niin sanotusti toimivallassa ja kompetenssissa. Siinä on myös niin kuin keskitetty tavallaan toimeenpano- ja päätöksentekojärjestelmä sen tukena. Ja sitten EU on koko tämä lainsäädäntökoneisto ja päätöksentekokoneisto, jonka kautta voidaan niin kuin tavallaan säädellä kauppaan taloudellisiin ulkosuhteisiin liittyviä kysymyksiä. Ja sitten on myös tämä pakotetyökalu, joka edellyttää sitä yksimielisyyttä, mutta myös tällainen hyvin laaja geotaloudellinen työkalu. Niin tässä kentässä voisi nähdä, että EUlla on selkeästi tällaiseen niin geopoliittiseen toimintaan liittyviä instrumentteja käytössään, ja, ja nyt tämä nykyinen komissio, Ursula von der Leyen johtama komissio, nyt sitten ensimmäisen kerran sen suoraan sanoo myös, eli, eli komissio on geopoliittinen komissio, hänen oman, oman tota, ä, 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 niin kuin kuvauksen ja prioriteettilistan mukaan, ja tässä taustalla on juuri tämä kiristyvä strateginen kilpailu suurvaltioiden välillä, ja myös sitten se, että tämä maailmantalouden talouden niin murros korostaa ehkä enemmän kilpailua kuin sitten tämmöistä perinteisempää absoluuttisiin hyötyihin ja vapakaupan edistämiseen liittyvää, liittyvää näkökulmaa. Eli nämä suhteelliset edut ja kilpailu- ja omien etujen puolustaminen, myös sitten suojautuminen. Tämä on nyt tullut ehkä tässä viime aikoina erityisesti keskustelun suojautuminen myös sitten ulkopuolisilta vaikuttamiselta, joka voi olla myös sitten juuri taloudellista taloudellisten työkalujen käyttöä tähän vaikuttamisessa e, e, ja erilaisten riippuvuuksien tavallaan niin kuin käyttöä sitten poliittisten päämäärien ajamiseksi, niin on noussut aika vahvasti tähän ja EU-keskusteluun ja kesäkuun Eurooppa-neuvosto keskusteli juuri tästä isosta paketista, jossa, johon oli itse asiassa koottu aika paljon niitä toimia, mitä tämä komissio on tehnyt ja mitä tulevaisuudessa sitten vielä pitäisi tehdä ja tämä työ, työ, tämän Tämän failin otsikko oli taloudellinen turvallisuus. Et siinä, siinä mielessä niin voi nähdä, että EUlla on selkeästi tämmöistä geopoliittista ja geotaloudellista toimijuutta, vaikka se ei sitten, niin kuin vastaa niin kuin, luonteeltaan näitä suurvaltoja, kuten Yhdysvallat tai Kiina. ja EU ei myöskään ole niin kuin valtio, jos siinä on lähtökohtaisesti aika, aika iso, että se on, se on niin kuin toisenlainen toimija tässä. Koko, kokonaisuudessa kuin, kuin valtiotoimija, jolla Joo. on sitten usein tämä suvereniteetti plus sitten keskitetty ulkopolitiikka ja puolustuskyky. Joo. Ja siinä en EU on onnistunut hyvin, ainakin viime vuonna. Mm. Yhtenä, yhtenä, siis niin kuin nämä yhteisen ulkopoliittisen linjan muodostamisessa. Joo. Joo, se on ollut viime vuosina, se on ollut erityisesti tämän Joo. Venäjän hyökkäyssodan yhteydessä, se on monien arvioiden mukaan yllättänyt sekä Venäjän, mutta myös sitten laajemmin ehkä, niin kuin ehkä kansainvälisen yleisön muut valtiot, että et, et unioni todella pystyy näin voimakkaaseen niin ulkopoliittiseen toimijuuteen ja tässä tämä pakotepolitiikka, mutta myös sitten aseapu. On ollut keskeinen, mutta sitten se on nostanut myös laajemmin kysymyksen tästä lännen yhtenäisyydestä, eli sekä niinku EU ja Yhdysvallat ovat keskeisimmät pakotepoliittiset toimijat, mutta siinä on tämä G7-ryhmä mm. sitten myös hyvin vahvasti mukana, jossa on muita keskeisiä, ää, muita keskeisiä ää, länsivaltioita, mukaan lukien sitten Iso-Britannia. Mm. Ja, ja, ja tämä on tietenkin ehkä myös sitten niinku herättänyt. Ö, herättänyt huomiota maailmalla, että, että tällainen hyvin erimielinen, eripurainen länsi, joka on, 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 on tavallaan, mistä esimerkiksi Brexit on ollut yksi osoitus, ja joka on kiistellyt Donald Trumpin politiikaista ja näin edespäin, niin yhtäkkiä pystyy tämmöiseen hyvin yhtenäiseen koordinaituun toimintaan. Mm. Ja, ja tämä on ehkä nyt yksi, yksi keskustelu, joka tänä päivänä on esillä muun muassa tuolla Etelä-Afrikassa, jossa mm. sitten nämä BRICS-maat kokoontuvat ja Ilman Venäjää toki, mutta sinne on kutsuttu valtava määrä edustusta niin sanotusti globaalista etelästä ja, ja, ja muista nousevista valloista. Ja, ja tässä on ehkä yksi iso päämäärä Kiinalla ollut tässä, tässä kokouksessa luoda sitten jonkinlaista vastavoimaa tälle lännen, lännen valta ja erityisesti tälle G7-ryhmälle, joka on luonteeltaan myös tällainen, epämuodollinen öö, öö, monenkeskisen yhteistyöfoorumi, kuten, kuten tämä BRICS-ryhmä myös. Just niin. Ei vitsi, tässä tulee kaksi mielenkiintoista aihetta, mistä voitaisiin mm -hmm. puhua. Katsotaan, ei molemmat. Toinen on tämä, tota, öö, voisi sitä kutsua Brexit-hengeksi, Euroopan sisäiseksi, öö, mm -hmm. niin poliittis Euroopan sisäinen poliittinen polarisaatio, EU-vastaisuus, EU-myönteisyys. Nyt on tullut mm -hmm. paljon vaaleja. Mm -hmm. öö, Länsi-Euroopassakin, mutta myös Puolassa tulee kohta vaalit. Siellä saattaa muuttua toiseen suuntaan kello, kuka tietää. Mutta, mutta Ranska esimerkiksi tai joku tämmöinen maa, Siinä on aika isoja maita EU-ssa, niin mitä tapahtuu, jos siellä tulee sanotaan joku valtaan mm. tai, tai vastaava? Mit, miten, se saattaa, miten se saattaa vaikuttaa EU-hun? Sen jälkeen mennään globaaliin etelään. No kyllä nämä vaikutukset voi olla, on, on varmasti, tulisivat olemaan aika suuria. Mm. Tietenkin täytyy muistaa, että esimerkiksi Italiassa on, on tuota laita oikeasti tällä hetkellä hallituksessa ja, mm. ja, he harjoittavat hyvin EU plus sitten myös transatlanttismielistä politiikkaa. Ja, ja, siinä mielessä tietenkin sit se iso kysymys aina, mä muistan, kun tätä pohdittiin silloin vuonna 2017, kun, ennen kuin kun, kun, Macron nousi Ranskassa valtaan, ja oli tavallaan huolta tämmöisestä niin sanotusta dominoefektistä, että eri EU-jäsenmaissa, niin olikohan Hollanti silloin tai Alankomaat ensimmäinen, jossa vaalit käytiin, niin tavallaan EU-vastaiset populistit nousevat valtaan. Niin tällaista keskustelua käytiin ja kyllä siinä keskustelussa yksi niin kuin ulottuvuus oli aina se, että sitten tietenkin se valtaan nousu itsessään jo osittain deradikalisoi. Ja se tarkoittaa sitä, että sekä tämä nousee valtaan suuressa jäsenmaassa tai pienentässäkin jäsenmaassa, niin sillä aika suuri vastuu kuitenkin sit sen, sen kansakunnan tavallaan menestyksestä, taloudellisista intresseistä, ja ne hyvin usein sitten ankkuroituvat kuitenkin tähän EU-hun. se on ehkä siinä sellainen jarrumies, joka sitten vaikuttaa tähän. Mutta yhtä kaikki niin EU-päätöksenteossa niin tultaisiin varmasti näkemään mm. niin kuin huomattavia haasteita, ongelmia. Ja, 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 on tietenkin sitten myös totta, että me on nähty tällaisen niin kuin, niin kuin EU-vastaisuuden tai euroskeptisyyden tavallaan erilaisten, ehkä enemmänkin niin kuin, laita oikeiston puitteissa toimivien populististen liikkeiden yhteistyötä. Ja heillä on myös sitten niin kuin, aika selkeitä niin kuin, EU-luonteeseen liittyviä, liittyviä tuota tavoitteita, kuten se, että tätä ylikansallisuutta, määräenemmistöpäätöksentekoa karsittaisiin ja EUssa palattaisiin tämmöiseen puhtaampaan hallitusten väliseen kansainvälisen järjestön tavallaan toimintamalliin ja samalla myös sitten näitä unionilla nyt tuo toimivaltoja tulisi tarkastella, voidaanko niitä palauttaa kansalliselle tasolle ja näin päin pois. Eli kyllä mä uskoisin, että jos tällaisia valtaanousuja tulisi, niin me nähtäisiin sitten myös tällaisia niin kuin Unionin uudistamishankkeita tai ideoita, jotka, jotka, voivat olla aika, aika toisen suuntaisia kuin mitä me on nyt nähty tässä viimeisen kymmenen vuoden aikana näitä eri kriisien yhteydessä, jolloin Unionia ja integraatiota on jatkuvasti kuitenkin syvennetty, vaikka kriisit ovat poliittisesti unionia repineet ja samaan aikaan unionin toimivaltoja on tavallaan laajennettu näiden nykyisten perussopimusten puitteissa ja joidenkin arvioiden mukaan niiden aivan siellä rajoilla. Että tämä on varmaan se iso, iso muutos, joka, joka voisi tapahtua. Ja, ja totta kai se on aivan mahdollista myös, että, että me emme tiedä, niin kuin, mihin jäsenvaltioiden poliittiset niin kuin, trendit niin kuin kehittyvät. Mutta yhtä kaikki, kuten me tuossa aikaisemmin jo puhuttiin, niin myös sitten semmoinen niinku, ehkä kansalaisten keskuudessa semmoinen niinku, puhdas niinku EU-vastaisuus mm. on ehkä, ehkä vähentynyt. vähentynyt Että ehkä tänne niinku, näiden haastajapuolueiden tavallaan ää, niinku poliittiset agendat ja kampanjat, niin ne ei välttämättä niinku ankkuroidu EU-hun tai EU-politiikan vastustamiseen, vaikka näiden sitten ohjelmista saattaa löytyä hyvin isoja kiitaus- uudistus ajatuksia EU-liittyen, vaan ne on ehkä enemmän sitten tähän kansalliseen, kansalliseen politiikkaan niin kuin ankkuroituvia tavoitteita, kuten maahanmuuttopolitiikka yhtenä sellaisena, mutta myös sitten muita, muita tota, esimerkiksi talouspolitiikkaan liittyviä, liittyviä ulottuvuuksia. Ja varmasti tässä se yksi kysymys on just tämä, tämä niin kuin, mistä puhuttiin paljon myös Brexitin yhteydessä, nämä tämä kansalaisten tyytymättömyys, joka kumpuaa ehkä tällaisesta niinku globalisaatio häviäjät, globalisaatio hyötyjät asetelmasta, joka, joka sitten saattaa niin ruokkia juuri sitä, sitä, tavallaan mahdollisuutta poliittisille, poliittisille toimijoille nousta sitten ja haastamaan sitä niin sanottua valtaeliittiä, jonka nähdään olevan globalisaatiosta ja myös sitten EU-integraatiosta hyötyjiä. Kyllä. Joo, jännät ajat. Kuule, käsittääkseni, mä en tiedä, mä en tiedä kuinka luottavinen numero on, mutta Giorgio Meloni Italiassa on aika suosittu, mm. eikö vaan? Joo, kyllä, mutta, mutta toisaalta sitten siellä on myös haasteita, että italian poliittinen järjestelmä on, on myös sen kaltainen, joka sitten, niin kuin, niin kuin tiedetään, niin siellä voi hyvin nopeasti nämä poliittiset Joo. valtasuhteet muuttua. Kyllä. Siihen järjestelmään on rakennettu sitten muunlaisia niin menetelmiä, joilla sitten näiden ylipäästään, että se italian politiikka niin kuitenkin kulkee kulkee jokseenkin sitten eteenpäin niin sanotusti. Ja, ja tota, mielenkiintoista nyt on tietenkin se, että, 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 että se ei ole niinku semmoisia niinku ideoita liittyen sitten Euroopan unioniin tai Eurooppaan ehkä vielä laajemmin, niin kuitenkaan niin tuotu varsinkaan tänne eurooppapoliittiselle tai sitten ulkopoliittiselle agendalle, vaan tässä on hyvin pitkälle asetettu, asetettu, sitten siihen niinku, transatlanttisen ja, ja myös sitten eurooppapoliittisen niin mm. valtavirtaan, <laughs> mutta että ehkä missä se näkyy sitten on niin kuin kansallisesti juuri Italian, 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 Italian kansallinen politiikka, missä sitten näkyy niin kuin hallituksen tavallaan laita laitaoikeistolaiset tendenssit ja, ja niissä, niissä politiikoissa sitten pyritään myös vaikuttamaan ja, ja vastaamaan siihen, että mitä äänestäjät sitten vaaleissa tavallaan halusivat äänestäessään Melunia ja hänen, hänen tota, puoluettaan. Hmm. Mutta siinä on, siinä on mun mielenkiintoinen esimerkki e, nyt tästä ihan viimeaikaisesta kehityksestä. Mutta totta kai me emme tiedä sitten, että niin. meidän täytyy odottaa, niin että millainen presidentinvaalikampanja esimerkiksi Ranskassa sitten aikanaan käynnistyy ja, ja millaisilla, millaisilla tavallaan, siihen on sen verran vielä aikaa, että se, että millaisilla kampanjoilla ja kärjillä tavallaan sitten nämä Nämä keskeiset niin kuin haastajat mahdollisesti laita-vasemmistosta ja laita-oikeistosta lähtevät liikkeelle. Ja syntyykö siellä sitten tässä poliittisessa keskusta-oikeistossa, keskusta-vasemmistossa jotain, jotain uutta liikehdintää. Että tämä on niin kuin vielä, vielä vaikeaa niin nähdä sinne asti niin kuin esimerkiksi Ranskan suhteen, mutta, mutta totta kai politiikassa on, on paljon tämmöistä ennakoimattomuutta tänä päivänä. Ja, ja, ja juuri se sitten se kysymys, että miten se heijastuu tähän. Niin kuin integraatiopolitiikkaan tai EU-politiikkaan ja sitten ehkä laajemmin niin kuin ulkopolitiikkaan, niin, niin, mm. niin se on, niin kuin, on on aiheellinen kysymys. Miten sitten, puhutaan tulevaisuudesta, Tää. Euroopan Yhdysvallat, josta se mainitsit aikaisemmin. No. Mä kuulin aika hyvän, niin mä kuuntelin jotain EU-juttuja eilen ja semmoinen tubettaja, jota kuuntelen, äh, sanoi jotain, että hän asuu siis Britanniassa, mutta tuntee niin niin kulttuurisesti tunne asuvansa kotonaan Brexitin jälkeen. Niin tuntuu mm -hmm. enemmän eurooppalaiselta. Hän mm -hmm. ei, ei, siis ole niin syntyperäinen eurooppalainen. Hän sanoi jotenkin tosi kliseisesti, mutta mä pystyn samaistumaan siihen jollain tasolla, kuinka kliseiseltä sekään, mm -hmm. sekin sit kuulostaa. Mutta että kun menee esimerkiksi, Helsinki on tietenkin mun kotikaupunki ö, ja kaikki muut Suomen kaupungit on muita ö, oman kotimaani niin kotikaupunkeja. Mm -hmm. Mut kun menee Tukholmaan tai Amsterdamiin tai Pariisiin tai tämmöiseen, niin ei, se ei niin kuin tunnu ihan täysin siltä, että menisi eri maan kaupunkiin. Ei ihan täysin siltä. Mm -hmm. Ja, mm -hmm. ja tämmöinen henki on, on ja sit, tämä, tuntuu niin kuin, tämä ei tunnu niin täysin hölmöltä sanoa tämä ääneen, vaikka niin oikeasti niin tunnen näin. Mm -hmm. Kuinka moni Oletko sinä tämmöinen niin henki sukupolvi, sukupolvi, sukupolvi sukupolvelta sukupolvelle, mm -hmm. jossain vaiheessa Eurooppa voisi olla maa. Mm. Mitä sinä näet? Kyllä <coughs> tämä on aikamoinen, tota, nämä historiat on, on, niin vahvat, niin kuin nämä kansalliset identiteetit on hyvin vahvat, että kyllä siinä, niin, kuin, siinä niin kuin sovittelemista on, ja se on ehkä se koko Integraation ja osittain myös sit siihen rahoprojektinkin liitetty ulottuvuus, että on pystytty, niinku, pystytty luomaan semmoista yhtä, yht, yhtenäisyyttä ja yhtäläisyyttä. Ja tämä EU, sitä on vähän kritisoitu, sitä slogania, mutta mun mielestä siinä on kuitenkin joku, joku oma niinku ajatuksensa ja se on aika, aika mielenkiintoinenkin ajatus. Se, että ollaan niinku, uh, United in Diversity niinku yhtenäisiä. Uh, Miksi moninaisuudessa taitaa mm. olla suomeksi? Oha, toi se, vähän tuommoinen, niin mutta siis mä n, en, m, mut, mut, tosi kaunis. Mutta mut, mut, jos miettii sitä ajatusta Kyllä. sillä, että, että tavallaan tavoite ei kuitenkaan ole se, niin kuin, että yritettäisiin niin kuin, harmonisoida tai muuttaa niin kuin, eurooppalaisia kansallisia tai alueellisia identiteettejä samankaltaiseksi. Et, et, et vaikka kysymyksessä on tuommoinen sulatusuuni, niin yhtä kaikki kuitenkin se moninaisuus. Ja tämähän on myös tämmöisen Kyllä. ehkä liberaalin järjestelmän... Äh, niin kuin, ajatus ja siihen, niin kuin, siinä hyvin vahvasti mukana olevan liberaalin demokratian niin kuin ajatus. Mutta se, minkä sä esiin, niin se on mielestäni ihan mielenkiintoinen, koska tietenkin me ollaan ehkä vähän eri sukupolveja. Mä, mä olen sitä sukupolvea vielä, kuin Interreilassa silloin just oikeastaan niin kuin Euroopassa, jossa kylmäsota oli juuri päättynyt ja näitä raja-aitoja ihan, ihan fyysisestikin vielä niin kuin mm. käytännössä purettiin. Ja, ja, EU ei ollut vielä laajentunut esimerkiksi mm. itään. Ja... Mutta jos puhutaan satoja vuosia eteenpäin, tässä mm. sata vuotta, meillä on käytännössä niin. Niin, no se on kyllä totta. Mutta tavallaan mä, mä, mulla, mulla, se kokemus on kuitenkin se, että silloin, silloin niinku liikuttiin vielä niinku selkeästi niinku eri, eri valtioihin. Ja, ja nyt niinku tavallaan, kun mä oon tällä 50, niin ja paljon Euroopassa matkustanut jotenkin tekee, tehnyt töitä, niin kyllä se munkin kokemus on se, että tämä että on niinku, vähän niin kuin, ei nyt ihan kotimaan, mutta aika, aika lähellä sitä jo. Ei myöskään niin päinvastoin. Niin. Tässä on vähän jotain niin. Kyllä Että, siinä on niin kuin, mun mielestä sellainen ulottuvuus. Että tämä näkyy näissä eurobarometrikyselyissä aika vahvasti myös. Eli se kansallinen identiteetti, kansalaisuus on, niin kuin on, se, on se määräävä tekijä, niin kuin, miten kansalaiset vastaa mikä heidän... Niin kuin, mitä he kokevat. Mutta heti seuraavana tulee sitten se, että he, he kokevat olevansa myös eurooppalaisia. Ja tässä on se EU-kansalaisuus on tietenkin yksi. Ja sitten on ehkä hyvä muistaa, että on todellakin olemassa se EU-kansalaisuus, joka myös tuo sitten tietyt oikeudet, osittain velvollisuuksiakin kaikille kansalaisille. Et sekin on niinku se asia, joka nyt sitten myös brittiläisiltä niinku puuttuu. Ni, niin kyllä varmasti niinku tässä niinku jatkossa niinku nähdään sellaista, niinku, että Eurooppahan varsinkin näissä globaaleissa niinku, globaalissa murrosajassa myös, niin, niin varmasti tämä koko ajatus myös tämmöisen niin kuin eurooppalaisen, eurooppalaisten arvojen, mitkä ne sitten ikinä ovatkaan, niistähän käydään myös aika kovaa keskustelua, mutta myös sitten tämän demokratian vapauden, ehkä liberaali niin kuin edistämisestä, kyllä ne niin kuin tavallaan yhdistää. Ja, ja ehkä se, mikä on ollut haasteena, jos Euroopassa on kuitenkin se, että kun tämä kielien mosaikki on aika aika hmm. moni, moninainen, niin, niin tavallaan vaikka puhutaan, niin kuin, ja, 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 Suomen kaltaisessa maassa puhutaan, niin kuin monia niin kuin, osataan kieliä hyvin, mutta siinä on ehkä vaikeaa lyödä kuitenkin sit sellaista, niin kuin, kun puuttuu yhteinen kieli, niin sellaista niin kuin, yhtenäisempää ää, ää, poliittista yhteisöä, siinä on omat, omat niin kuin rajoitteensa myös sitten. Ja, ja, ja kyllä tässä niin, kuin, näitä, niin kuin, näitä, tavallaan tällaisia niin kuin, ei nyt sanoisi haasteita, vaan vaan tällaista niin kuin, eroavaisuuksia, alleviivaivia niin kuin, ulottuvuuksia on. Mutta sen takia just Eurooppa on kuitenkin niin kuin, aivan erilainen konteksti kuin esimerkiksi Amerikan Yhdysvallat. Et, et se, se, ja historia on toinen. Ja tämä niin mun mielestä näkyy myös sitten tässä niin kuin, ä, hallintomallissa, jossa, jossa ei, ei olla lähdetty niin kuin, tällaiseen täysiverisen liittovaltion luomiseen, vaan, vaan tämmöisen niin hallintajärjestelmän luomiseen, jolla on piirteitä, mutta mikä myös sitten säilyttää hyvin vahvasti tätä kansallista suvereniteettia. Kyllä. Ja, ja tämä on tämä on niinku debatti ja keskustelu, joka sitten käydään koko ajan myös sitten näiden niinku, EU-instituutioiden jäsenvaltioiden tässä EU-politiikan pöydissä, erityisesti siellä Eurooppa-neuvostossa ja myös sitten näiden perussopimusten, <coughs> perussopimusten yhteydessä niiden tavallaan mu muuttamisen ja prosessin yhteydessä. Ja, ja tämä on, niinku, on niinku omanlaisensa hallintajärjestelmä ja, ja, ja siinä mielessä mielestäni mielenkiintoinen. Mutta kyllä tällaista niinku identiteetin yh, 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 yhdentymistä niinku varmaan jossain määrin voi nähdä, mutta sitten toki, mistä me tuossa aikaisemmin jo puhuttiin, niin sitten on myös niitä vastareaktioita siihen. Mm. Ja, yep. ja ehkä siinäkin on myös sitten tämä mielestäni globalisaation äh, häviäjät ja hyötyäjät niinku asetelma on, on aika ehkä vähän yksinkertainen niinku, sovittaa eri Euroopan maihin tai, tai Eurooppaan yleisestikään, ja se saattaa joissakin maissa, niin kuin esimerkiksi Isossa Britanniassa, olla, olla niin kuin selkeämpi jakava tekijä, mutta mut, yhtä kaikki niin kuin me nähdään myös sitä, tätä poliittista liikehdintää, jossa jossa haetaan vahvempaa niin kansallista, ö, kansallista otetta, kansallista määräysvaltaa, korostetaan ö, aika eksklusiivisinkin termein niin sen oman kansakunnan niin olemassaoloa ja näin päin pois. Ja tämäkin kaikki on osa tällä hetkellä tätä eurooppalaista poliittista niin keskustelua. Että et näitä trendejä on vähän niin kuin, ne vetää vähän eri suuntiin ja osa voi olla sitten vastareaktio myös sitten joillekin tähän integraatioon liittyvään ö, liittyviin isoihin trendeihin, jotka ovat ovat tavallaan luoneet tätä ö, laajempaa eurooppalaista identiteettiä ja ajatusta siitä yhtenäisestä historiasta, yhteisestä historiasta ja tulevaisuudesta. Nice. Me ollaan jollain ihmeen tavalla käyty läpi melkein kaikki nämä mun listan aiheet, joka on aika uskomatonta. Ja... Tuulta alkaa kohta kuivaa. <laughs> Ota vaan vettä hetken, niin me voidaan vähän hengähtää. Ennen mun mielestä vikaa kysymys, koska Puolentoista tunnin jaksoja, ja vaikka tätä voisi tehdä vielä tunnin lisää. Niin meillä tulee kohta seuraava vieras. Niin, tota, öö, yksi vielä. Mm. Sä mainitsit globaalin etelän. Euroopalla on hankala suhde, mm. lievästi sanottuna etenkin Afrikkaan, mutta myös moniin muihin mm. tota, alueisiin. Öö, ja erityisesti, erityisesti siis tietyillä Euroopan mailla, tiettyihin mm. afrikkalaisiin ja muihin maihin. Mm. Öö, Miten, Miltä näyttää Euroopan tai EUn suhde globaaliin etelään tällä hetkellä? Ja mm. miten sitä sun mielestä tulisi kehittää? Mm. No, globaali etelä on niin käsitteenäkin, siitä käydään aika kova keskustelu, erityisesti tuo Brysselissä, että Joo. voidaanko sitä käyttää ja onko se hyvä termi. Ja, ja, ja siitä nyt on monia tulkintoja ja siinä on tietenkin tietty ajattelumalli takana, joka sitten ankkuroituu myös historiaan. Se ja turkki tavallaan globaalia etelää. No ei turkkiä kyllä yleensä siihen, siihen ryhmään niin kuin lasketa. Ehkä, ehkä niin kuin nyt puhutaan enemmän tänä päivänä just näistä nousevista valloista. Niin, sitten, tavallaan, niin kuin, voidaan ajatella, että se globaalin etelän käsite on tullut ankkuroitu aika pitkälle tänne niin kuin kehittyvään, eh, kehittyviin maihin. Ja, ja näistä nyt sitten osa on selkeästi noussut jo niin kuin, tavallaan tällaisiksi niin valloiksi, keskisuuriksi valloiksi, suuriksi valloiksi, suurvalloiksi, kuten esimerkiksi Kiina. Ja, ja näillä on tietenkin ehkä niin kuin se tarttuna, tarttumapintaa siellä niin sanotun YK-puitteissa tunnistetun glo, globaalin etelän ää, ää, niin kuin puitteissa. Mutta, mutta EUlla on pitkän aikaa ollut tavoitteena tietenkin tukea esimerkiksi niin kuin Afrikassa, Afrikan mantereen kehitystä, ja siellä on myös sitten näitä Afrikan mantereen integraatioon liittyviä isoja hankkeita, kuten Afrikan unioni ja, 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 ja näin päin pois. Mutta kyllähän se on totta, että, että vaikka EU, EU, on tavallaan erillinen toimija kuin EU-jäsenvaltiot, niin, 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 niin EU törmää jatkuvasti tähän siirtomaavallan ajan perintöön. Ja, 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 ja sitten sit, voi tavallaan jatkaa myös niinku laajemmin, että et, tota, tavallaan tietenkin tämä läntisen, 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 maailman tavallaan tämmöinen taloudellinen ylivertaisuus mm. ja, ni, ja, ja sitä, siitä tulevat niinku kehitykseen, talouskasvuun muuhun liittyvät ilmiöt niin ovat niitä, johon, johon aina niinku EU EU-diplomaatit, myös niin kuin jäsenvaltioiden diplomaatit sitten tuolla globaalissa etelässä törmäävät. Ja, ja tämä on tietenkin tietenkin on haastava kenttä nyt, kun tämä kenttä on myös sitten kilpailumpi. Eli siellä tulee sitten muitakin toimijoita kuin perinteisesti läntiset suur, suurvalta, esimerkiksi niin kuin Yhdysvallat tai sitten EU. Tulee, Kiina on tullut vahvasti mukaan. Mm. Sitten meillä on nousevia valtioita, kuten Intia, mm. Brasilia, jotka ovat jo äh, täällä suurvalta luokassa osittain ja, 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 pystyvät sitten myös niin kuin tuomaan tällaista kilpailuelementtiä tänne. Ja, ja tässä mielessä niin kuin EU joutuu jatkuvasti ja Eurooppa joutuu miettimään sitä, että mitä, mitä unionilla on tarjottavana myös sitten mm. tavallaan ää, näille globaalin etelän toimijoille. Ja joutuu varmasti myös sitten miettimään, kun, kun se kilpailuasetelma on tavallaan muuttunut ja, ja koventunut, niin, niin tavallaan miten tässä mahdollisesti tässä kilpailussa pärjätään ja miten siihen, siihen niin kuin vastataan. Ja, ja nyt ne toimethan on ollut sen kaltaisia, että pyritään tavallaan korostamaan sitä, että että EUlla on sitten tietty arvopohja, mutta että tässä arvopohjassa on myös sitten, ja toiminnan ohjaavissa arvoissa se, se niin ulottuvuus, että pyritään luomaan tämmöisiä kestäviä ratkaisuja, jotka myös sitten hyödyttävät niin kuin laajemmin esimerkiksi globaalin etelän valtioiden kansalaisia kuin sitten sitä vallassa olevaa eliittiä ja, ja sitten on tietenkin nämä isot kysymykset tähän vihreään siirtymään, digitaaliseen siirtymään, jossa, jossa niin voisi ajatella, että EUlla on kuitenkin aika paljon niinku tarjottavana ja koko tämä keskustelu tästä kestävästä kehityksestä on, niin kuin, on niin iso kysymys. Ja sitten täytyy tietenkin muistaa vielä se, että EU on kuitenkin kokonaisuudessaan jäsenvaltiot unionin huomioiden ja niin sitten kuitenkin suurin kehitysavun antaja globaalisti, joten, joten tota, on siinäkin sitä ö, ö, tavallaan vaikutusvaltaa tulee sen myötä. Mutta tämä on kova Kova konteksti, voi niin voisi ajatella, että kilpailu on kovennut eri, eri mantereilla ja, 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 ja myös sitten nähdään, että ehkä erityisesti niin kuin EU, EU on niin kuin uudessa asemassa, kun se, kun se ei ole enää se itsestäänselvä mm. yhteistyökumppani myöskään niin kuin globaalin etelän näkökulmasta. Ja nyt voisi ajatella, että EU niin pyrkimyksenä on, on kuitenkin sitten tässä kiristyvän Yhdysvaltojen ja, ja, ja Kiinan välisessä niin kilpailussa osin, joka on osin muuttunut jo kamppailuksi, niin tarjota sitten niin kuin ehkä muita vaihtoehtoja kuin, kuin tavallaan nämä kaksi mahdollisesti orastavaa napaa tässä maailmanjärjestyksessä. Ja, ja tämä tavallaan iso kysymys nyt sitten, että mitkä ovat EU-mahdollisuudet tarjota sitten näitä Tämän, niin kolmas vaihtoehto esimerkiksi, niin on tietenkin auki ja siihen vaikuttaa paljon myös sitten se, että miten Yhdysvaltojen ja Kiinan väliset suhteet kehittyvät, mm. että et, et se ei ole pelkästään niin EU-ratkaistavissa. Mutta mut, se, mikä, mikä niin itse on nyt tässä omassa niin tutkimustyössäni pannut merkille, on myös sitten se, että, et tavallaan EUlla on, on, on paljon semmoisia niin kuin, tavoitteita, joissa se ehkä odottaa, että jotka, jotka ovat niinku yhteneviä sitten eri globaalin etelän toimijoiden kanssa. Mutta sitten ehkä jossain määrin niinku jää unohduksiin se, että useilla globaalin etelän toimijoilla on niinku keskeisenä tavoitteena lisätä heidän niinku sanavaltaa esimerkiksi multilateraalisissa järjestöissä, hmm. tai sitten ylipäätään niin Tämmöistä niin taakan kantoa, jos me puhutaan vaikka ilmastorahoituksesta ja, ja muusta, että niillä on isoja etuja ajettavana. Ja, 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 ja tavallaan se, että niin kuin – että missä määrin EU on niin valmis ja, ja pystyy niin kuuntelemaan näitä globaalin etelän toimijoita, mitkä ovat ne heidän toiveet, ja mis, missä, missä määrin sieltä löytyy sitten yhteistä mm. niin toiminnan kenttää, jossa voidaan yhdessä näitä asioita, missä niin nämä intressit tavallaan kohtaavat, niin on vähän semmoinen avoin kysymysmerkki. Erityisesti nyt, kun EUssa on kuitenkin otettu, otettu se näkökulma, että nyt tämä sääntö, sääntöperustainen maailmanjärjestys, multilateralismi, niin sitä, sitä tavallaan tulee puolustaa. Mm. Ja, ja ihan ymmärrettävistä syistä se on, se on niin kuin uhattuna monestakin suunnasta. Mutta samanaikaisesti sitten, jos, jos sitä halutaan esimerkiksi puolustaa globaalin etelän toimijoiden kanssa, niin näiden toimijoiden kanssa on myös sit keskusteltava siitä, että missä määrin sitä järjestelmää ollaan valmiita uudistamaan. Koska näillä toimijoilla on aika, aika keskeisiä intressejä siinä, että heidän painoarvonsa, vaikutusvaltansa tässä multilaterijärjestelmän niin päätöksentekoprosesseissa tulee vastaamaan sitten jatkossa myös heidän niin kuin tavallaan, niin asemaa tässä kansainvälisessä järjestelmässä. Ja tämä on niin kuin sellainen niin kuin ehkä vaikea, vaikea tota, EUlle vaikea keskustelu, mm. koska sitten toisaalta niin kuin tavallaan myös ollaan nyt ajauduttu ja ollaan tällaisessa kilpailutilanteessa, jossa hyvin monen jäsenvaltion, myös osittain EU-instituutioiden intressit lähtevät siitä, että EUn intressejä, EU:n asemia EU-valtaa tulee tavallaan puolustaa tässä, tässä tavallaan muuttuvassa maailmanjärjestyksessä ja, ja sitä kautta niin tämän globaalin etelän äh, toiveisiin tai huutoon voi olla niin kuin, vaikea vastata, koska heillä on, on juuri tavoitteena myös sitten lisätä heidän asemaansa tässä järjestelmässä. Valtava aihe taas. Kiitos paljon Juha Joukela, erittäin mielenkiintoinen ja tietorikas jakso. Kiitoksia, oli mukava piipahtua täällä ja kyllä tätä puhetta tässä riitti, että <laughs> nyt täytyy vetää vähän henkeä. <laughs> joo, vedetään vähän henkeä, joudutaan vähän vettä, ja, ja, mutta ei ihme, että olet vuoden eurooppalainen, pakko sanoa, että tämän jälkeen tiedät paljon. Kiitos joo, joo. ja kiitos kutsusta vielä, tämä on, on loistava podcast, jota myös itse kuuntelen ja Aa. sitä kautta myös sitten oma tieto monistakin asioista on kasvanut, Et kiitos teille tekijälle myös. Ei vitsi, kiitos, kiva kuulla, Juha, all right. Ja kiitos kaikille katsojille ja kuuntelijoille kanssa, että seurasitte mukana. Muistakaa kommentoida, jos jakso herätti ajatuksia, varmasti herätti. Muistakaa tilata kanava, tämä on tubessa, ja muistakaa arvostella meitä Spotifyssa ja Apple Musicissa tai podcastissa, missä teikinä kuuntelettekaan meitä. Alright, until next time. Moida.